Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärin podcastin jakson pariin. Tässä jaksossa mulla on vieraana Celestial Aura Healing metodin kehittäjä, intuitiivinen energiaparantaja ja sielun kuvataiteilija Antti Häyhä. Monet saattavat tietääkin Antin Celestial TV-nimiseltä YouTube-kanavalta. Tässä jaksossa sukelletaan henkisiin teemoihin ja sielun kehityshistoriaan. Minkälainen on reinkarnaatiopolku ja minkälaisen kehityshistorian sielut käyvät? Mitä ovat niin kutsutut tähteläiset ja miksi he ovat täällä meidän keskuudessamme? Puhumme myös niin sanotusta vihkimysprosessista ja ykseystietoisuudesta eli kristustietoisuudesta. Puhumme myös energiatyöskentelystä ja energiahoidoista ja Antti avaa totta kai omaa Celestial Aura Healing metodiaan. Mistä tuossa metodissa on kyse? Siitä keskustellaan tämän jakson loppupuolella. Joten jos nämä teemat kiinnostavat sinua, niin voin luvata, että tämä jakso tulee olemaan melkoinen vuoristorata, joten pysyhän kuulolla. Mutta tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun podcastista ja tästä mun kanavasta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen, Klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä tykkäät tästä meidän keskustelusta, niin laita tämä video jakoon sinun omissa sosiaalisen median kanavissa. Mutta pidemmittä puheitta sukelletaan keskustelun pariin ja tässä jaksossa vieraana Antti Häyhä. Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärin podcastin jakson pariin. Ja vihdoin ja viimein saatiin aikataulut natsaamaan. Mulla on tällä kertaa vieraana, miten mä nyt esittelen, energiahoitaja, yrittäjä, tapahtumajärjestäjä Antti Häyhä. Tervetuloa Väärin podcastiin vieraaksi. Kiitos, kiitos Kaimaseni, kiitos Antti. Mahtavaa, että pääsin nyt tänne näin sun kanssa. Tämä on nyt helppo homma, kun toisen nimen muistaa, niin muistaa kummankin nimen, että nyt, on, nyt on Kaimapojat studiossa. Ja siis <laughs> ihan tosi upeata, Antti, kun oot vieraana. Mulla on ollut suuri ilo ja kunnia saada tutustua suhun tässä niin kuin oikeastaan niin kuin viimeisen puolen vuoden aikana silleen, paremmin ja on toki tiennyt, sullahan on Celestial TV YouTube-kanava, jossa sä käsittelet monenlaisia henkisiä teemoja ja tuota, no jutellaan kaikesta enemmän. Mä otan tämän alkuesittäytymisen tässä pois, koska mulla on tämä aloituskysymys, jonka mä oon kaikille mun vieraille, niin kun siellä nyt varmasti on katsojia ja kuulijoita, joille sä oot uusi kasvo ja uusi tuttavuus, niin jos sun pitäisi kertoa, niin kuka on Antti Häyhä? Joo, se, se on varsin hyvä kysymys. Ää, olen, <laughs> olen tässä kehossa 52-vuotias, pari, pari kolme kuukautta, niin 53 vuotta tulee täyteen. Kehoni, Kehoni sijaitsee Jyväskylässä tällä hetkellä ja on sijainnut täällä nyt noin vuodesta 1998 asti ja olen kotoisin kyllä itse asiassa tuota Etelä-Karjalasta, Karjalan poiki, Lappeenrannasta Imatralla syntynyt, Lappeenrannassa kasvanut ja sitten tota armeija meni Kouvolassa ja itse asiassa sitten graafisen suunnittelun opiskelutkin siinä sitten meni Kouvolassa, että Kouvola on silleen neljän viiden vuoden ajalta ollut semmoinen tuttu kaupunki. Jyväskylässä meillä on, on, tämmöinen osuuskunta kuin Mandalatalo, joka itse asiassa tänä vuonna herrajasta tulee 20 vuotta täyteen. Eli 2004 perustettiin tämmöinen hyvinvoinnin keskus tänne ja siinä on ollut alusta asti mukana ja nyt aika pitkäänkin ollut sitten hallituksen puheenjohtajana siinä ja mä teen energiahoitoja, koulutan energiahoitajia, pidän kursseja. Sitten tosissaan tässä on alkanut järjestää tämmöisiä tapahtumia. Festiva Magica pyörii nyt toista vuotta. Joo, ja tota. Sitten mä maalaan, maalaan tota sielunkuvia. Ne on pikkasen tullut tauolla tässä näin. Nyt taas, nyt taas, on siveli alkanut tota kulkemaan, mutta tauluja, tauluja tosissaan maalasin kolmisen vuotta aika intensiivisesti ja semmoinen vuoden tauko oli tässä, tässä, välissä, kun itse asiassa noin hoitojutut alkoi tulla niin paljon töitä, että mä en oikeastaan ehtinyt maalaamaan ja siihen tuli semmoinen stoppi. Sitten tota, mulla on kaksi lasta. Aatos on kuusi-vuotias ja pinja Mario. 15 täyttää 16 kohta ja avioliitossa toista kertaa Aatuksen äidin kanssa, Maijun kanssa asutaan täällä Rintamamiestalossa. Ja täällä on mulla kellarissa tämmöinen studio ja työtila ja hoitotila ja Playstation-pelinurkka <tosikin> myöskin. Tää on tämmöinen man cave, missä mä istun täällä näin. Mikäs elämä? Elämä tuntuu varsin... Varsin äh, positiivisessa mielessä kiireiseltä tällä hetkellä ja äh, ehkä sellainen isoin, isoin äh, elämänmuutos tapahtui aika lailla itse asiassa silloin kun Aatos syntyi just kuusi vuotta sitten, että äh, mä olin ollut viitisen vuotta tämmöisessä hyvinvointiteknologiayrityksessä brand managerina vastasin siitä visuaalisesta ilmeestä ja sitä ennen mulla oli noin 20 vuoden kokemus mainostoimistomaailmasta, eli on siellä ollut ää, visuaalisena suunnittelijana, niin kuusi vuotta sitten alko, alkoi alko nämä duunit vähentyä, eli alkoi tulla lomautuksia ensin ja sitten, sitten tota, ihan kokonaan stoppi sitten ja se olikin aika iso iso paikka sellaiselle ihmiselle niin kuin minä, joka kaipasi ihan hirveästi sellaista perusturvaa ja tota, isoja, isoja, taloudellisia pelkoja oli. Mitään aktuaalista hätää ei ollut, mutta mieli, mieli kävi niin kuin rakentamaan, että okei, okay, mitäs pitkälle mun ansiosi on, ne riittää ja sitten kun se loppuu, niin ah, sitten lähtee talot lähtee kaikki ja sitten ollaan tuolla niin kuin kerjäämässä ja se, se kela oli välillä aika iso, mitä niin kuin omassa päässään pyörittiin ja sitten oikeastaan kaikki, kaikki on mennyt tosi hyvin ja tässä sitä omia siipiä siipi, siipiä levitellään kolmisen vuotta oikeastaan, vähän reilukin on mennyt sitten yrittäjämäisesti, että täytyy kyllä korjata tuohon esittelyyn, että mä en teknisesti ottaen, mä en ole ihan yrittäjä, vaan että mä oon siinä osuuskunnassa toimin kyllä hyvin yrittäjämäisesti, eli, eli tota, maksan palkkaa itselläni, tai osuuskunta maksaa mulle palkkaa, mutta että sen verran, mitä mä sinne tienaan itse rahaa sisään, että ei ole, ei ole semmoista enää, <laughs> niin kuin mikä vakaata kuukausi palkkaamaan hyvin niin kuin yrittäjämäisesti tässä mennä. Toi kuulostaa sinällään hyvinkin Hyvinkin semmoiselle tutulle, että niin, mä oon niin kuin joutunut tosi paljon käymään läpi niitä omia niin kuin epävarmuuksia, kun on astunut. Voisiko sitä nyt sanoa vähän niin kuin sille omalle sielupolulle, että lähtenyt tekemään niitä asioita, mistä ehkä aina on haaveillut, mutta välttämättä ei oo niin riittänyt uskallus sitten kuitenkaan lähteä sitä tekemään, ainakaan mulla. Et mä oon ollut semmonen, niin monesti mä sanon, että mä oon ollut vähän semmonen kaappihenkinen, että se on ollut mun niinku, semmonen oma, oma tutkimusmatka, enkä mä sit oo koskaan niitä omia niinku, henkisiä näkemyksiä myöskään välttämättä tuputtanut kellekään, joka ei niitä halua ottaa vastaan, mutta oon sitten tykönäni tehnyt semmoista omaa henkistä matkaa, no voi sanoa, että koko niinku, elinikäni, mutta varsinkin Ehkä lapsuudessa ja sitten uudelleen tuossa niin kuin vähän vajaasta kolmesta kympistä lähtien. Onko sinä, Antti, aina ollut semmoinen henkisen tien kulkija vai onko sulla tullut semmoinen niin kuin havahtumisen tai heräämisen piste jossain kohtaa? Mä oon ymmärtänyt, että sä oot aika nuoresta saakka kulkenut semmoista henkistä polkua ja ollut esimerkiksi energiatyön kanssa tekemisissä. Varmaan mitä yli 20 vai 30 vuotta? Joo, mulla mulle on ehkä vähän silleen, mua harmittaa, että mulla ei ole semmoista isoa ikään kuin heräämistä tai jotain semmoista tosi dramaattista elämänmuutosta niin kuin sen suhteen, että ää, ihan, ihan nuoresta asti siis, ää, niin oikeastaan kysymys, että mikä on, mikä on henkisyyttä? niin se, se tietysti niin määrittelee aika paljon, mutta että mä oon ollut herkkä, herkkä poika. Ää, mun ensimmäiset esimerkiksi bändikuviot, missä mä aloin kirjoittaa kappaleiden tekstejä, niin oli jo Varmaan eka bändi perustettiin ala-asteen viidennen ja kuudennen luokan välissä, että sieltä kuudennelta luokalta alkoi jo semmoinen, mitä nyt sen ikäinen, sen ikäinen pojankloppi kirjoittelee, että ne oli hyvin semmoisia aika romanttissävytteisiä, ja sitten toisaalta maailmanpolitiikka oli, oli, aika kova juttu. Mä hirveästi seurasin silloin niin kuin Yhdysvaltoja, Ronald Reagania ja kaikkea tällaista, että mitä oli tietty tämmöinen niin kuin maailman tuska, mutta ehkä, ehkä pelkokin tietystä niin kuin ydin, ydinsodasta ja tällaisesta, mutta tota, sitten se oikeastaan se, se, yläaste ja, ja lukio meni, meni niin kuin noissa bänditouhuissa, Ää, aika, aika intensiivisesti, ei varsinaisesti, en ole semmoinen niin kuin uskonnollisuus tai henkisyys siinä mielessä, miten nyt, nyt se niin kuin käsitetään, niin ei se silloin oikeastaan kiinnostunut, eikä se ollut sillä lailla läsnä, mutta sitten sit oikeastaan siinä niin kuin täysikäisenä, 20 Kahden, tietämillä, niin mä en muista, mistä se edes niin alkoi, mutta kyllä mä kahlasin Lappeenrannan maakuntakirjaston se parapsykologisen hylly, hyllyvälin niin kun ratsasin sen, sen aika, aika, täysin. Taisin lukea kaikki Erik von Dänikenit ja Rauni Luukaset ja Kildet ja muut. Tota, sieltä se lähti ja sitten, sitten, oli se intiaika. Ja, ja, tota, mutta kyllä se parikymppisestä on oikeastaan niin kuin lähtenyt ihan selkeä, selkeä, kiinnostus ja hurjan paljon mä luin silloin tosi paljon. Oikeastaan niin kuin laidasta laitaan ja sitten oli teosofia ehkä semmoinen niin se isoin juttu ja, ja siitä sitten sit se lähti menee oikeastaan niin kuin käytännön tasolla, kun mä muuten sitten Jyväskylään 97 98, tulin tänne, tänne on sitten töihin, niin me alettiin silloin sen puolisonin kanssa, sitten luettiin keskisuomalaisesta juttu, oli Tuula Anttilasta tämmöinen ja regressioterapeutti, ja tota, tonne täytyy mennä, ja hirveän suuri hinku niin kun nähdä, nähdä jotain menneitä elämiä, ja sukeltaa silleen niin kokemuksellisesti siihen, siihen tavallaan mitä oli tiedollisesti lukenut kauhean paljon. Ja siitä se oikeastaan lähti sitten 1989, varmaan ensimmäinen reikikurssi oli joskus 99. ja Sieltä oikeastaan niin kuin vaihteesta mä oon tehnyt sitten energiahoitoja. Enemmänkin sillä vähän niin kuin iltaisia, viikonloppuisia. Ja, ja, ja. Siitä se on syventynyt. Se on aika, aika niin kuin pikkuhiljaa mennyt. Mun mielestä itse on ollut kauhean niin kuin tyytyväinen tavallaan siihen polkuun, että ei ollut semmoista ihan mitään semmoista hillitöntä niin kuin kiihdytyskaistaa, missä olisi niin kuin, ei olisi ikään kuin housut kestänyt jalassa niin sanotusti, vaan aika, aika silleen niin kuin rauhallisesti. Ja. Sitten taas toisaalta vähän kadehtien tässä katsoa tätä nyky, nykyaikaa, missä ihmiset avautuu niin kuin Vuodessa kahdessa tuntuu, että ne, ne käy saman, saman melkein niin oppisisällön, mitä itse kävi 20 vuotta, että silleen ne ajat muuttuu. Mutta. Hmm. Joo, meillä kaikilla on ne omat jotenkin elämänpolut ja ainakin musta tuntuu, että kaikki asiat on silleen niin kuin suuressa kuvassa mennyt juuri oikealla tavalla, kun katsoo taaksepäin, niin en mä sieltä hetkeäkään vaihtaisi pois ja mä uskon, että myös semmoinen nopeus ja tahti, millä kukakin etenee sillä henkisellä polulla, niin mä luulen, että se on juuri niinku niille ihmisille oikea. Ja mä, mä luulen, että tänään tullaan puhumaan aika laajalla kädellä ja varmaan sukelletaan sinne aika niinku syväänkin päätyyn tämän energiatyöskentelyn ja kaikkien sielumuistojen ja sielun alkuperän ja kaiken muun kanssa. Että tota, Sä tosiaan sanoit, että sulla oli teosofia semmoinen niin iso ohjaava tekijä. Oliko se niin kuin ihan semmoinen opinkappale sulle jossain kohtaa, että sä ajattelit, että tässä nyt on se kartta, miten tämä jotenkin sielullinen kehitys meillä menee, vai tuota, oliko se sulla vähän niin semmoinen viitekehys, missä niin kuin tutkia maailmaa? Ehkä se oli enemmän niin kuin viitekehys, ja se oli jännä nyt, kun miettii tavallaan sitä, Polkua, se oli, mulla oli semmoinen samanistinen kausi. Mä luin aika paljon itse suomalaisia. Siellä oli Tapio Kaitaharjo ja sitten, oli, no sitten tuli Pekka Ervasti, joka oli sata vuotta sitten vaikutti tämmöinen teosofi tai kristosofi sitten Suomessa. Sitä Pekka Ervastia mä luin aika paljon ja sieltä tuli nämä Kalevala, Kalevalan avain ja, ja sitten mulla oli aika vahva semmoinen Kalevalan tutkiskelukausi, mä taisin sen Kalevalankin lukea kolmeen kertaan ja se oli aika paljon siinä musiikissa sitten myös niin kuin tematiikkana mukana, mutta se teosofia sitten silleen niin kuin laajem, laajemmassa mittakaavassa, se, se avasi semmoisen mulle niin kuin sanotaan riittävän laajan semmoisen maailmankuvan, jossa enää tämmöiset äh, eri uskonnolliset suuntaukset, ne ei enää taistellut keskenään, vaan sain niin sen verran laajan, laajan näkemyksen ja ymmärryksen, että se jollain lailla rauhoitti sen oman niin kiihkeämmän etsimisen kauden. Ja si siitä mun täytyy kiittää tosi paljon tuota, edesmennyttä Asker Lorentzen ja Asker oli mun, mun, opettajana kymmenisen vuotta tanskalainen mystikko ja, tuota, hän, hän, opetti paljon, kävi Suomessa ja mä kävin muutaman kerran siellä Tanskassa sitten, missä heillä on, se on edelleenkin se tota, heidän paikkansa siellä. Ja, ja, tota, joo. Ehkä, ehkä enemmän tavalla se teosofia on semmoinen niin kuin platformi ollut, mutta hyvin paljon siitä nyt on jo riisunut myöskin sitten pois kaikki tämmöiset ylösnouseisiin mestareihin ja tämmöiseen niin kuin porrasmaiseen niin kuin vihkimyspolkuun tähän ihmisen evoluutioon liittyen, että ne on sieltä, sieltä 1800-luvun lopulta aika pitkälti kanavoitunut näille tota, tietyille teosofeille. Ja, ja tota, siellä on ihan hyvää, hyvää niin kuin matskua kyllä, mutta että hyvin, hyvin, paljon tässä ajassa oikeastaan mä en oikeastaan kuuntele ketään, ketään muuta kuin itseäni ja, ja tota, niitä ihmisiä, ketä mä tapaan ja keiden kanssa mä työskentelen, että mitä mä opin siinä, eikä, eikä sitä, että mitä mä jostain kirjasta luen. Joo, mä, mä voin samaistua hyvin vahvasti tuohon, mitä sanot, ja jotenkin mä tein tähän podcastiin jakson Ilkka Tiaisen kanssa, ja Ilkka muistutti mua tästä Kierkegaardin viisaudesta, että on ihmisiä, jotka haluaa tietää, ja on ihmisiä, jotka haluaa uskoa. Ja ne on kummatkin, ne, ne on yhtä hyviä ratkaisuja, mutta Joo. se, että tiedostaisi tavallaan, että mikä se on se oma maailmankuva, ja mä oon aina halunnut tietää. Ja se on jopa niin kuin tuskallinen polku. Ja, ja sitten oon mä totta kai saanut, niin kuin olen puhunutkin, omissakin videoissa ja sun kanavalla kävin vieraana, niin on puhunut siitä myös, että on myös sitä uskonnollisuutta ja saanut Joo. tutkailla ja mä oon saanut itse semmoisen oman kristillisen vaiheen käydä läpi ja jos mulle nyt joku boksi tänä päivänä pitäisi niinku keksiä, niin kuin kaikille pitää joku boksi keksiä, niin sitten mä olisin ehkä joku niinku kristillistaustainen mystikko tai jotain muuta, mutta niin, ähm, ne on ne asetukset, millä on nyt lähdetty Tälle, tälle matkalle tässä tähän herraan, Joo. joka istuu tässä. Ja mä oon, Antti, sua niin tässä seurannut tosi paljon sen jälkeen, kun ollaan tutustuttu ja katsonut sun videoita. ja, Musta tuntuu, että me puhutaan niin hyvin samaa kieltä. Eli säkin oot käynyt semmoisen pitkän polun. Ja mä luulen, että toi astraalimaailma on myös sellainen, että se voi vähän niin kuin vetää myös ihmisiä mukaansa se, et lähtee sitä sielun alkuperää tutkimaan ja sitä niin kuin sielupolkua. Miten sä näet sen niin kuin tänä päivänä? Onko sulle tärkeää tietää, millaisen sielupolun sä oot kulkenut vai onko sä niin enemmän keskittynyt niin kuin nyt tähän hetkeen ja tähän, tähän Antin elämään, missä sä nyt olet? Sekä että. Toi on, toi on niin kuin hirveän. Hyvä kysymys, toinen tärkeä kysymys ja, ja tätä usein ä, pohditaan ja peilataan esimerkiksi mun, mun niin oppilaiden kanssa ja asiakkaiden kanssa juurikin sen suhteen, että ä, kyllähän mullakin oli se vaihe siinä, siinä niin 2000-luvun alussa, jossa mä kävin hyvin intensiivisesti erilaisissa regressiohoidoissa ja energiahoidoissa, että se, se kiinnosti ihan hirveän paljon, että Mit, mitä kaikkea, minkälainen historia mulla on. Ja se oli oikein semmoinen <hys> hykerryttävä tunne mennä, mennä niin että vähän silleen, että mikähän leffa sieltä tänään tulee. Ja tota, se oli ihan mahtavaa aikaa, mutta sit jo, se, itse asiassa, ei se varmaan kauhean pitkään edes kestänyt semmoinen se kaikkein intensiivisen. Se oli muutamia, pari, kolme, neljä vuotta ehkä. Ja sitten ne alkoi ne, itse asiassa ne regressiiviset kokemuksetkin vähän niin kuin vähentyä. Ja itse asiassa siinä vaiheessa mä aloin myös enemmän itse tekemään hoitoja, niin tota, se muuttui vähän toisen tyyppiseksi se ylipäänsä energiatyöskentely. Et se ei enää niin paljon keskittynyt siihen rumasti sanottuna oman navan kaiveluun, vaan sitten se oli, sitä oli tarpeeksi paljon kaivettu, että tota, – sanotaan, että pystyy tarpeeksi hyvin tekemään sitten energiahoitoja, niin se, se, työskentely alkoi muuttua enemmänkin siihen, että alkoi olla, olla tota enemmän apuna ja kanavana sitten energeettisesti kuin että itse, itse hirveästi itse niin omaa polkua tutkien, mutta ää, kyllähän se mulle, se on, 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 se ollut tärkeää, että mikä, mistä mä tullu mutta koko ajan tullaan ja, ja tulen enemmän siihen, että oikeastaan ainut mikä merkitsee, on, se on, se tylsästi sanottuna se nyt hetki, tämä hetki. Ja ää, sitä, sitä, sanon usein ihmisillekin, että ei se... Periaatteessa sillä menneisyydellä ei ole merkitystä, vaikka käytännössä sillä on, mutta että se, että Oma minuuttaan ei kannata rakentaa niin kuin menneisyyden varaan. mutta oma minu, omaa minuuttaan voi ymmärtää sen ö, oman historiansa pohjalta, mutta tärkein on se, että mitä mä oon, nyt, mitä mä nyt teen e, ja mikä tuntuu oikeasti, oikeasti niin kuin ilahduttavalta, sykähdyttävältä, mistä tuntuu tuntee jollain lailla elävänsä tai, tai, on ne sitten, ne voi olla kipukokemuksia, läheisen menetyksiä tai oman terveyden kanssa tai, tai muuta, että se on sitä elämän niin kuin polttopisteessä olemista. Koska erittäin helposti niin kuin tunnistin itsessäni, että, että tämmöisestä regressiivisestä työskentelystä voi tulla tulon niin erittäin kätevä pakoreitti, niin todellisuuden pako. on, on paljon kiinnostavampaa tutkia, tutkia jotain omaa temppeliritarimenneisyyttä menneisyyttä, kuin että no mä olen tässä näin ja mä käyn tehtaalla töissä <tutupäät> salessa pitäisi käydä, <tutupäät> ja ostaa lapsille ruisleipää. Niin ymmärrän täysin sen, sen, tietyn, tietyn ikään kuin mystiikan ja semmoisen elämää suurempien kokemusten ja, ja tämmöisten näkymien, kun niitä alkaa avautua, niin onhan se niin kuin aika wow, <coughs> mutta tota, tässä sitä mennään, asuntolainaa maksetaan ja sähkölaskuja maksellaan. Ja. Että tämä hetki on tärkeä. <coughs> Joo, mä tunnen tässä ihan, ihan tuota valtavaa lämpöä, kun mä kuuntelen sua. Antti, mä voin tässä katsojille ja kuulijoille kertoa, Me tosiaan Antin kanssa ensimmäisen kerran kohdattiin tuolla henge- ja tiedonmessuilla. Me oltiin tuota samassa paneelissa juttelemassa fiksuja ja siinä tuli jotenkin semmoinen välitön, sellainen välitön sellainen tunnistamisen hetki. Me ei koskaan aiemmin oltu tavattu, mutta tuli semmoinen valtava sellainen lämpö ja veljeys ja ystävyys jotenkin välittömästi ja kun istuttiin sen pitkän pöydän takana, niin tuli vähän semmoinen olo, niin kuin joukkuekaverin kanssa juttelisi tässä, että niin kuin tässä ollaan niin kuin nyt antamassa näitä älykkäitä lausuntoja, ja, ja mä tykkään Antti jotenkin niin paljon siitä, että vaikka sä niin kuin oot korkealla ja, ja puhut asioista, niin silloin, sulla on kuitenkin niin kuin tosi vahvasti jalat maassa, että näitä sähkölaskuja pitää maksella ja tätä elämää elää, ja ja siis mä edustan ihan samanlaista lähestymistä itse, että mulla ehkä niin tämä mun sitten uskonnollisen ajan ulkopuolella oleva semmoinen henkinen polku, niin mulla tosiaan ihmeiden oppikurssi oli aika suuressa keskiössä pitkän aikaa, joka on niin kuin, no se on yksityistietoisuutta, että siinä tavallaan pääsin suoraan sinne niin kuin tavallaan asioiden äärelle. Ja totta kai sitten esimerkiksi Gary Renardin kirjat, Maailmankaikkeus katoaa ja kuolematon todellisuutesi, niin nehän avaa sitä sielupolkua ja myös sitä, niin kuin, että se meidän sielu voi inkarnoitua moneen eri paikkaan. Ja, mutta kuitenkin se tavallaan se ratkaisu ongelmiin piilee just niin kuin tässä hetkessä. Ja mä oon tullut vähän niin kuin samoihin päätelmiin, ja se voi olla, että välillä se henkisiä ihmisiä trikkeröikin, kun uh, Silloin, että sehän voi olla, että me ollaan vedetty joku 30 kiertoa Arcturuksella, mutta nyt me ollaan niin kuin tässä. Niin sitten tavallaan se, että sille on joku syy, että mä oon nyt tässä niin kuin ihmisenä tässä hetkessä. Että totta kai se, niin kuin se sielun alkuperä, niin se voi tuoda jotain ymmärrystä ehkä asioille. Sä, sä niin kuin ymmärrät ehkä jotain tiettyjä kvaliteetteja itse paremmin, mutta. Sitten kuitenkin mun mielestä ne ratkaisun avaimet on vähän niin kuin tässä hetkessä, mutta tuota, sä oot varmasti aika paljon niin sanottuja tähteläisiä, tähtisieluja kohdannut niin kuin oman työskautta. Mitä ajatuksia sulla tämä teema herättää? Joo, siis tämähän, tämähän on niin älyttömän laaja teema, tai on no, ihmisyys, elää, elämä on älyttömän laaja. Ää, kyllä niin tällä niin analyyttisesti tai en tiedä voiko näistä asioista edes analyyttisesti puhua, mutta tota, mun näkemys, mikä mulle edelleenkin resonoi, on se, että tämä Askerin kautta tullut tieto tai hänen, hänelle kanavoitu tieto, että maapallon väestöstä about 80 prossaa on, on niin sanotusti maalaisia kaikilla rakkaudella, eli sellaisia ä, ihmisiä sieluja, joiden se ihmisen evoluutio, joka on äärettömän pitkä, pitkä vaihe, niin tämä tää planeetta, tämä on niinku heidän kotiplaneettansa, tai sitten he, he on ollut joillain vähän vastaavan kaltaisilla planeetoilla, mutta et kuitenkin tämä niin sanottu 3D, 3D, 4D, Taajuus. Ja sitten about se 20 prossaa on, on sitten tähteläisiä tai, tai puhutaan vähän tämmöistä niin enkelisieluisista tai luonnonhenki kehityslinjasta olevia vielä oikeastaan niin kuin herkempiä olentoja täällä, mutta tähteläisiä on niin kuin se, ehkä se semmoinen 18 prosenttia. Ja sitten näissä tähteläisissäkin on hirveän paljon erilaisia polkuja, kehityspolkuja, kokemuspolkuja. Ja ää, ite, ite, mä joskus mä oon kuvannut, sielua voisi niinku ajatella vähän semmonen, jos mietit niin kumpupilvi tai tämmöinen pilvi, josta lähtee semmoisia niin kuin tornadomaisia suppiloita vähän niin kuin joka suuntaan. Ja ne on tämmöisiä, niin kuin, se yksi suppilo voi mennä sinne Arkturukselle ja, ja siellä on se, se osa siitä sielutietoisuudesta, joka on siinä niin kuin suppilossa, niin se, se kokee siellä niitä siihen, siihen polkuun liittyviä kokemuksia. Toinen suppilo siitä sielusta voi lähteä jonnekin Orionille tai jonnekin Alpha Dragonikselle tämmöiseen reptiliaanilinjaan. Yksi voi olla sitten jossain tota, tai, tai, muualla. Että mä näen tämän erittäin semmoisena, en missään nimessä niin kuin, mitä looginen mieli haluaisi ajatella, että niin kuin helminauha, jota seuraamalla sä pääset, pääset niin kuin perille, vaan, nyt alkaa vappu lähestyä pikkuhiljaa niin enempi niin kuin tippaleipänä ja se on hyvä niin kuin ihmismielellekin myös, koska helposti haluais rakentaa se helminauhan, jo joo, että mä olin nyt tuossa ja sitä ennen mä olin tuossa ja sitten tuolla ja tuolla ja tuolla ja tuolla. Tota, se Jossain määrin se pitää mun mielestä paikkansa ja, ja nyt tähän, tähän suppiloteoriaan niin kuin sitä ajatellen, niin nyt esimerkiksi, kun me ollaan tällä, tällä tota planeetalla ja tässä, tässä niin kuin ihmispolussa täällä, niin me tavallaan katsotaan sitä omaa historiaa sieltä nyt tästä niin kuin suppilon, suppilon ahtaasta päädystä kohti sitä ikään kuin sitä emopilveä, sitä omaa sielullista ää, ää, olemusta. Ja mitä ahtaampi se suppilo on, niin sitä vähemmän sieltä sitä informaatiota tulee, mutta se kuitenkin johtaa sinne. Ja sitten jos sanotaan ihminen, joka on vanha sielu tai sanotaan, että sen tietoisuus on niin kuin laajempi, niin se, se suppilo on myöskin laajempi ja sieltä tulee enemmän informaatiota. Se saa myös yhteyden niihin omiin muihin tällaisiin olemuspuoliin, jotka voi olla lineaarisessa ajassa, jossa on hurjan kaukana, tai sitten voi olla jossain rinnakkaisaikalinjalla tai muualla. Niin tuota, siinä, siinä tämä homma menee aika, aika niin kuin monimutkaiseksi, että alkaa myöskin vähän hämärtyä se käsitys siitä, että mikä, mikä on tämä minuus, mikä on minä, joka puhuu. En mä tiedä, vastasinko mä yhtään mihinkään kysymykseen. Ei, ei se haittaa. Tässä podcastissa on kaikki, kaikki sallittua. Itse asiassa, kun mä tässä kuuntelin sinua ja jotenkin toi rupesi tulemaan munkin tietoisuuteen, toi tippaleipä, niin mä tajusin, että ei vitsi tää on. Niin Tämä on nyt vähän iso, iso pala ottaa tähän, koska sitten meidän pitäisi ylipäätään mennä niin ajan rakenteeseen ja siihen, Joo. että niin kun, tapahtuu Vojaamme mennä. Tapahtuu, Tapahtuuko kaikki yhtä aikaa, kun mehän yritetään hahmottaa niin kuin nimenomaan lineaarisesti sitä, että tämä niin on mennyt silleen, että tämä mun sielu on lähtenyt vaikka alkulähteestä ja mennyt tänne ja tänne ja tänne, mutta niin, niin kuin tuossa sanoitkin, niin se on vähän niin kuin monimutkaisempikin asia. Ja osa mun vieraista on puhunut näistä niin kuin tavallaan simultaani elämän kokemuksista, että saanut semmoisen kokemuksen, että mä oon ihan yhtä reaalisesti olemassa esimerkiksi jossain tähteläiselämässä tällä hetkellä. Että onkin hetkeksi se tietoisuus siirtynyt sinne ja siitä onkin Joo. saanut nähdä, että ei vitsi, että mä oon niinku kahdessa paikassa yhtä aikaa niin sanotusti. Joo. Tuosta tota heti, heti muistuu nyt ihan äärimmäisen mielenkiintoinen kokemus yhä yhden tota, ö, asiakkaan kanssa, Hannu, Hannu nimeltään, ja tota, Hannun kanssa tehtiin, tehtiin tämmöinen Celestial Aura Healing etäsessio, ja, ja, siinä hoidossa mulla alkoi avautua hä, hänestä semmoinen kor, korkeampi olemuspuoli, se oli, se oli selkeästi fyysinen, mutta mä näin, näin semmosen, ehkä maanmittakaavassa mittakaavassa voisi olla kolme-neljämetrinen, hyvin tämmöinen vaalea, hyvin semmoinen elegantti äh, hahmo, joka oli sellaisessa, se tuntui ehkä vähän niin kuin avaruusalusmaiselta, mutta se oli hyvin semmoinen valoisa se interiööri, äh, se oli jollain lailla elävää niin kuin se, se arkkitehtuuri tai se, se näkymä siinä ja, ja tämä hahmo oli semmoisessa vähän niin kuin puoli makaavassa, puoli istuvassa asennossa ja se oli selkeästi vähän semmoisessa transsinomaisessa tai tämmöisessä meditatiivisessa tilassa. Ja sitten tuli näkymä ja tieto, että Hannu on, se on tavallaan uloketta ja siis siitä, siitä, tästä niin kuin, mun mielestä täältä oli ehkä Siriuksella jotenkin tuli sellainen fiilis, niin että tämä hänen niin kuin, korkeampi tai, tai laajempi olemuksensa, joka oli fyysinen kuitenkin siinä mielessä, että hänen tietoisuudesta oli pieni semmoinen, vähän niin kuin sulla olisi iso purkkapallo ja sä oot sitä suussa ja sä vedät siitä semmoinen pitkän pitkän niin kuin jojoon ja siellä on sitten se pieni pallo, joka oli sitten Hannu, joka on itse asiassa aika roteva, roteva kaveri, niin se oli täällä sitten niin kuin maan päällä ja tota, tämän Sirius-tyypin Aika aikakäsitys oli ihan eri, tuli fiilis, että sille niin silmänräpäys on semmoinen 75 vuotta maan päällä. Ja tämä oli tosi vinkkeä tämä kokemus, ja vähän, vähän ehkä voisi viitata tuohon, mistä sä puhuit tuossa noin, niin tota, kaikenlaista, kaikenlaista tulee Ihan ja varmasti, ja, ja tota, jutellaan my, myös tuosta aiheesta, mutta mä luulen, että nämä on myös sellaisia Nämä sielun alkuperään liittyvät asiat, mitkä kiinnostaa ihmisiä ja muistaakseni Pauli Liikala mulla oli juuri vieraana, niin Pauli sanoi, että hän sai semmoisen kokemuksen, jossa hän oli niin kuin samaan aikaan niin kuin tämmöisellä aluksella tai toisessa paikkaa, toisessa elämässä ja se oli yhtä, yhtä realistinen kuin tämä elämä niin Jum. yhtä aikaa, niin ja, ja tuosta on noista ajan rakenteista on tullut puhuttua useammankin vieraan kanssa ja jotenkin mulla on semmoinen syvä ää, sisäinen vähän niin kuin ymmärrys, että tämä lineaarinen aika on illuusio, eli jos niin kuin katsoisi, niin kaikki tapahtuu semmoisessa silmänräpäyksessä, jos katsoisi semmoisella niin kuin, en mä tiedä mikä se aikamäärä olisi, mutta niin kuin, tavallaan kaikki on niin kuin yhtä aikaa olemassa, mutta niin se, se, on tosi, se on tälle meidän loogiselle mielelle niin ihan käsittämättömän vaikea ajatus se, koska me ollaan totuttu nimenomaan siinä lineaarisessa ajassa katsomaan, ja me katsotaan myös niitä niin kuin meidän sielumatkaa ja elämiä, niin jotenkin, että siinä on joku lineaarinen logiikka, mutta mulla on tällaisia kokemuksia myös olemassa, että Mitkä tulee nimenomaan ton ihmeiden oppikurssin kautta, että kun sä teet sitä anteeksiannon työtä, niin sä saatatkin vähän niinku luhistaa jonkun aikalinjan. Ö, sieltä tai jollekin oppiläksylle ei enää olekaan tarvetta, tai, tai se sovitus tavallaan menee sinnekin. Et mä huomasin, että mä rupesin saamaan semmoisia aika mielenkiintoisia, no en mä, en mä niitä oikein voi sanoa muuksi kuin, kuin, niin kuin sielumuistoiksi. Eli kun tapahtui se anteeksianto, niin sitten jotenkin tuntui silleen niin kuin, niin kuin tämä järjestys uudelleen tämä niin kuin todellisuus, että joku sielumatka olikin muuttunut niin kuin tarpeettomaksi tai joku kipu, mitä mä ehkä olen kantanut, niin ehkä se parani siellä. Mutta niin, vähän semmoista niin kvanttitason juttua, että siellä niin kuin jotenkin asiat muokkautuu ja mä pystyn muokkaamaan tässä olomuodossa ja tässä kokemuksessa myös sitä kautta, että Mä löydän sitä ykseyden linjaa ja sitä anteeksiantoa ja armoa ja rauhaa ja harmoniaa, niin se vaikuttaakin kaikkiin, vähän niin kuin kaikkiin koko mun sielumatkan elämiin. Joo. Joo, allekirjoitan ton, ton ihan täysin kyllä. Ja itselle tuli tässä, että se oli varmaan viime kesänä tai missään vaiheessa se tuli, mutta sen mä rupesin puhua tämmöistä niinku radikaali anteeksiantoa, olikohan se se? Se meni just tähän syväsyyllisyyteen ja sit sitä kautta siihen niin kun käytin, käytin semmoista termiä just niin kun radikaali anteeksianto. Eli just, just se, että me periaatteessa mä, mä uskon sen, että me voitaisiin tälleen niin vapautua tästä kaikesta niin sanotusti tai tulla tietoiseksi kaikesta Sama. tai päästää irti, irti kaikesta niin taakasta, kivusta. Mutta tämä, tämä järjestelmä, me ollaan vaan, sitä pohjasedimenttiä on kasautunut niin paljon, että se, se harvoin, niin kuin, tai sanotaan yksilöt, jotka tekee tai on noussut jollain lailla ö, esiin historiassa, mystikot tai muut, joilla on tapahtunut semmoisia ikään kuin no, valaistumisia, niin mun mielestä heillä on aika pitkä niin valmisteleva vaihe siihen, että se pohjasedimentti on tarpeeksi kauan siellä vähän niin kuin muhinut, ja sitten se pystyy niin kuin, jokin ikään kuin kriittinen piste on saavutettu ja se, että joo, all you need is love ja niin kuin niinhän se on, mutta tota, se, että yksilö, joka kantaa hirvittävän painavia niin kuin taakkoja kentässä ja ei ole, ei ole jollain lailla vielä tutustunut siihen tai, tai löytänyt sitä omaa sisäistä valoa ja rakkautta, niin ei se vinkki, että rakasta vaan itseäsi kaikkea, niin se on, se on liian yksinkertainen, se on liian vaikea vielä siihen. Mutta joo, tuo IOK, se on mullekin tuttu. En sitä ihan niin, niin perusteellisesti ole käynyt läpi kuin siinä, mutta tota, pääsin, pääsin siinä ihan hyvää vauhtiin. Itse asiassa Kari Renardinkin on tavannut. Helsingissä kerran käytiin häntä kuuntelemaan vaimon kanssa. Ja tota, kyllä Iokos, siinä, siinä on, paljon, paljon niin kuin äärettömän hyvää. Ja se anteeksi anto siellä on, on mun mielestä, ja tietenkin se on siinä se, niin se, se oleellinen pointti. Mutta mulle tuli ehkä vähän semmoinen pieni kapina niin kuin sitäkin kohtaan. Siis lähinnä silleen, Mä huomasin, että mun mieli alkoi rakentaa ja, ja huomasin, että oli paljon ihmisiä, jotka alkoi rakentaa ja toistaa sitä mantraa, että tämä, tämä maailma on niin harhaa. Mä ymmärrän sen niin tietystä näkökulmasta joo, mutta sitten siihen mä halusin niin kuin, tai mä koin, että miksi tämä taajuus, miksi tämä olisi yhtään sen niin merkityksettömämpi, kuin joku korkeampi taajuus. Eli tota... Mulla <tämä> täällä, täällä bassa, niin, tuota, jos nyt ajatellaan, sovitaan, että vaikka tämä tää sävel on nyt maapallo ja, ja 3D tässä näin. Ja tuota, Sit... Tämä on paljon kauniimpi, tämä on paljon korkeampi tai... Voi ajatella, että tämä on sitten vaikka 9D. Niin minkä takia se matka sinne, sinne sieltä niin kuin matalammasta, matalammasta taajuudesta, miksi siinä olisi kiire? Ja myöskin tavallaan se. Äh, Okei, tietysti jos, jos sä oot niin kuin lukkiutunut siihen boksiin, että tämä on kaikki, niin totta kai joo, siihen se, se kurssi vastaa tosi hienosti ja se rikkoo tavallaan sitä, niitä niin kuin mielen rakenteita, mutta että mulle alkoi tulla se, että ei, että jos, jos me käsitetään minuus ja tietoisuus ikään kuin kerroksina tai taajuuksina tai, tai sävelkorkeuksina, niin mä haluan olla toi, toi, koko skaala. Tai mä haluan olla siitä pilvenpiirtäjästä. Se kolmas kerros, mä haluan olla se ykköskerros, mä haluan olla se kellarikerros, mä haluan olla se 120 toinen kerros siellä niin huipulla. Että se koko, koko höskä, se on, minä olen se koko, koko rakennus. Eikä se, että nyt, nyt mä, etsin hissin, jolla mä pääsen sinne yhdeksänteen kerroksessa. mä oon kauhean tyytyväinen, kun mä oon siellä, niin tämä on ehkä yksi semmoinen, mitä jollain lailla voisi selittää tätä omaa Joo. sisäistä nyt kokemusta. Joo, Joo mä, mä näin, näin, näin sillä tavalla, että mulle se kurssi oli ihan äärettömän hyvä työkalu siihen kohtaan, missä mä Olin silloin elämässä, koska mä olin hyvin pitkälle se, mennyt semmoiseen uhriminuuteen ja okay, ol, olin aika semmoinen niin täysverinen hyökkäysjärjestelmä ja sille sodassa ympäröivän maailman kanssa. Niin se oli erittäin niin kuin radikaali tietoisuuden muuttaja siihen kohtaan, että niin kuin tosiaan sanoit, että mä tein varmaan semmoisen kvanttimatkan, sen niin kuin jotenkin sen kolmen, neljän vuoden aikana, niin koko se mun tietoisuus järjestyi niin kuin uusiksi. Ja mulla on myös sen kurssin kanssa, kun se voi äkkiä muuttua sellaiseksi opinkappaleiksi, ja osa tykkää tosi paljon opintopiireistä ja kaikkea muuta ehkä mulla on myös sieltä niin kun omalta kristilliseltä taustalta se kokemus, että kun ihmiset rupeaa järkeilleen porukalla jotain, niin mulla on vähän sellainen, että mulla aina niin se, se, tänä päivänä työntää mua niin vähän kauemmas, että mulle se oli jotenkin semmoinen, että se on niin, kun, niin kun, että mä otan vastaan ohjausta ja, ja tämä on niin minun ja, ja, vähän niin ton yläkerran välinen asia, tämä vapautumisprosessi tässä. Ja ehkä Joo. se kurssi niin kuin opettaakin sitä, että tavallaan kaikki ne tasot on tavallaan sitten viime kädessä, mikä ei ole siinä ykseydessä, niin on yhtä merkityksetöntä, mutta niin äh, se on semmoinen, se on niin kuin tavallaan elämänmittainen juttu, jos sit siihen lähtee omistautumaan ja se, ja se on joidenkin polku, ja joidenkin polku taas ei ole. Ja, ja kurssihan sanookin, että se ei Joo. todellakaan ole mikään niin kuin ainoa polku, että se on yksi mahdollisuus no se, se kohti on, semmoista. <laughs> se, se on ehkä mun mielestä viisain juttu siellä. Että tota. mut joo, hei, sä sanoit, toistapa vielä että ne tasot, jotka ei ole ykseydessä, niin kuin sä sanoit. Niin, että tavallaan niin kuin väh, vähän se ajatus, että, että niin kuin kaikki tasot tavallaan, jotka ei ole siinä ykseydessä, niin on tavallaan ihan niin kuin sen saman harhan niin kuin ilmentymiä, eli... Va Joo. vaikka olisi hyvin korkeakin värähde, niin se on samanlaista illuusiota myös kuin, kuin tämmöinen, niin kuin tiheämpikin taajuus. Joo. Niin kuin viime kädessä sitten, jos me ajatellaan, että se on se se on se meidän niin kuin perimmäinen olomuoto. Joo. Mä en tiedä, mä en tiedä kurssista IOKsta niin, niin paljon, mutta tavallaan ajatus, mihin, mihin sä et viittaa, mutta mikä tuossa mulla niin kuin lähti, lähti nousee se, että joissakin traditioissa ja näkemyksissä on, etenkin ehkä tuolta idästä tulee se, se tietty buddhantia, tämmöinen niin kuin vapautumisen, vapautumisen, tie, niin se, se, näkemys on siinä, että vähän karrikoidusti, että niin äkkiä kuin mahdollista, niin tästä niin kuin paskalajasta pois. <laughs> niin tota, se, se, ei mulle, mulle silleen niin kuin resonoi, vaan se, että Tämä usein sanonkin, että mä en ole kiinnostunut ylösnousemuksesta, mä oon kiinnostunut hengen alaslaskemisesta. Eli tavallaan ne taajuudet, jotka ei ole ykseydessä tai jossa se ykseys, tietoisuus, kristustietoisuus on vielä vähäinen, niin sen takia minä tai me ollaan siellä, että me tuodaan sitä sinne. Eikä se, että, että me ollaan jostain ihmeen syystä omasta mokasta tai jostain johtuen niin kuin, vähän niin kuin heitetty vankilasaarelle ja täältä pitäisi niin kuin äkkiä päästä pois. Niin Tämä on tavallaan se aika iso, iso tota, niin näkemys tai kokemusero. Kyllä, y ymmärrän ja ihan täysin ja allekirjoitan, että jotenkin enemmän ja enemmän, ehkä tossakin mä oon kulkenut sellaisen polun, että mä oon vähän niin käynyt sitä, niinku jonkinlaista tuommoista buddha-polkua, että mä oon halunnut täältä niinku ulos mahdollisimman äkkiä, että niinku exit täältä, kiitos, ja nimenomaan se niinku, että tavallaan tämä on mun matka, ja mun täytyy nyt niinku muistaa se, se se tavallaan vähän niinku reitti ulos täältä, mutta yhä enemmän ja enemmän mäkin on tullut tohon niinku siihen, että se on sitä pyhyyden tuomista tähän niinku arjen tasolle, ja, mm. ja Saan siitä tosi voimakkaita kokemuksia kaiken aikaa, että me voitaisiin puhua siitä pyhästä elämänlinjasta tai Kristuslinjasta, että me ihan mikä tahansa meissä oleva kärsimys tai kipu, niin me voidaan vähän niin tuoda siihen pyhään elämän valoon ja se pääsee niin paranemaan sitä kautta, että tämä on tosi, kaikki teemat, mistä tänään puhutaan on ihan, Järjettömän isoja, mutta kun puhutaan vaikka niistä syväsyyllisyyksistä, niin tavallaan, että jos me tuodaan siihen elämän linjaan vaikka joku kipu, mitä me ollaan kannettu ikuisuus mukana. Mm -hmm. Mä luulen, että ja ihmisille saattaa vaikka energiahoidon tai jonkinlaisen energiatyöskentelyn kautta vaikka paljastua sellainen, että musta on ihan mieletön suru, mutta mulle ei ole tapahtunut mitään surullista. Ei, ei ole mitään niin kuin, valtavaa menetystä, niin kuin, ainakaan mun niin kuin, tietoisessa mielessä, että mulla on vaikka vanhemmat elossa ja ihan normaali elämä tässä, mutta siellä on semmoinen repivä menettämisen kipu vaikka, mitä me ollaan kannettu mukana tai joku, joku lohduttomuus ja ne, nekin on mun mielestä niin kuin, osa sitä sitä pohjasedimenttiä, mitä siellä voi päästä muotoutumaan meihin. Niin Antti joku sen ajatuksen jakaa noista syväsyyllisyyksistä tai semmoisista sielutaakoista, mitä meillä voi olla? Joo, haluan. vielä, vielä palaisin vähän tuohon, niin se liittyy tuohon niin vapautumisen polkuun, että se, mikä, mikä myöskin, tämä haluan niin laajentaa sitä, että näitä, Näitä kokemuspolkuja on hyvin erilaisia ja eri syvyyksisiä. Et siinä, ei ole, siinä ei ole mitään pahaa. Se on täysin ymmärrettävää niin kuin haluta täältä pois. Ja se, että toiset on todella väsyneitä, toisten polkuun kuuluu, että ne, on, ne ottaa ehkä 20 elämää tai 200 elämää maan päällä. Ja sitten ne palaa siihen tai, tai Orionille tai... Siriukselle tai Arturukselle tai mihin tahansa, tai Andromedalle. Että käy vähän niin kuin vetää jonkun kesäyliopiston <kurssin>, kurssin, kurssin maan päällä ja sitten, sitten niin kuin palaa, palaa tota niin kuin omille mestoille. Ja se on ihan fine. Se, se on, niin kuin, äh, on, on, hyvä tavallaan ymmärtää sitä erilaisia polkuja ja myöskin sitä omaa polkua, että okei, että toi, häyhä vetää niin kuin Pohjanmaan kautta, että se, se vetää niin ranteita auki täällä ja, ja joku toinen, toinen tyyppi, joku saibaba Baba sanoo vaan, että niin kuin, rakastat vaan kaikkea, Te, sun ongelmat on kaikki ihan, ihan turhia, mutta tota, Sai Baba ei ehkä ole 200 000 vuotta ollut maan päällä, <laughs> Et, hän on tullut tai tuli paljon kevyemmin asetuksin tänne ja hänellä oli oma niin kuin, viestinsä ja ja tota, off you go, <coughs> mutta tota, niin, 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 mä alan, <coughs> alan sotkeutunut näihin, mutta tosissaan se, että se mikä henkisyydessä on, on haastavaa on se, että on niin monia erilaisia opettajia, on niin monia erilaisia näkemyksiä ja traditioita ja, ja tota, me helposti katellaan niin vierestä, että noin tekee tollasta harjoitusta tai noilla on tollainen näkemys tai IOK sanoo tätä ja muuta. Niin siinä tosi helposti lähtee se oma tai ei löydy sitä omaa fokusta ja silloin, silloin voi kuormittaa itseään aika paljon sellaisilla ikään kuin odotuksilla tai vaatimuksilla, jotka itse asiassa ei edes niin liity sinuun tai niin sun omaan polkuun. Niin tämä, nyt siihen edelliseen asiaan semmoinen. Mutta niin se syvä syyllisyys. Joo, toi suru, suru on sellainen, no oikeastaan kaikki, kaikki semmoiset ikävät tunteet, mitä, mitä meillä on. Häpeä ja syyllisyys, katkeruus, viha, suru, yksinäisyys, lohduttomuus, epäonnistuminen, epäonnistumisen pelko, hylätyksi tulemisen pelko, niin nämä kaikki tietysti nämä ilmenee täällä maan päällä näissä inhimillisissä elämissä, mutta hyvin monilla meistä, meistä nyt niin tähteläisistä tai, tai, sellaisista sieluista, jotka ollaan paljon koettu niin muilla, muissa tota universumeissa tai, tai tähdistöissä, niin, siellä voi olla niin syviä ja miljoonia, miljoonia, vuosia vanhoja juttuja, jotka on ikään kuin tehnyt semmoisen pohjavireen ja joka, joka, on vaikea tunnistaa sieltä. Ja sitten se, se pohjavire on myöskin semmoinen, että se vetää, se vetää vähän samankaltaisia, tai siis niin tämä, mikä tämä on samankaltaisuuden laki tai vetovoiman laki, niin sitten ne usein ne teemat toistuu eri planeetoilla, eri elämissä. Ei nyt aina mene silleen niin helminauhan omaisesti, mutta että se, se pohjavire siellä on, ja sitten jos ja kun se tietoisuus on vaurioitunut, siellä on kipuja, niin – Erittäin pitkään ja, ja mieluusti tämä persoonallisuus, ego, haluaa ne myöskin haudata, koska ei, ei ole kiva niin kohdata ja repiä niitä kipuja auki. Sen takia ne tavallaan muhii siellä ja se tavallaan kasvaa se <laughs> maton alle lakastu, lakastu niin kuin, tota, roskamäärä siellä. Ja se on aika epäkiitollista sitten etenkin niin kuin täällä maan päällä, kun tämä on aika hidasta taajuus ja just, jos puhutaan karmasta, niin epäkiitollista siinä on ollut se, että se tulee niin hiton viiveellä, että mistä sä nyt voit tietää, että jos tässä elämässä niin kuin sairastut johonkin tautiin tai, tai sairauteen, vaikka sulle ei niin kuin ole näkyvää syytä, että miksi, vaan se, että että se juurisyy tai se kokemus voi olla edellisessä elämässä tai sitä edellisessä ja siinä on vaan niin se, se, unohduksen verho välissä, niin se, se on tehnyt tästä matkasta niin tosi, tosi, kivikkoisen, koska me ei ole pystytty niin rakentamaan semmoista niin syy-seuraussuhdetta, koska siinä on ollut niin pitkä se viive. Mutta tämä tämmöinen esimerkiksi suru, minkä sä nostit, niin nyt, no väistämättä tulee tämä lempiaihe, kuin niin tämä lyyra, Lyran tuho, joka voidaan nähdä yhtenä semmoisena ihmiskunnan tämmöisenä alkukotina, kehtona. Lyyran tähtistössä siellä oli ainakin kolme, kolme asuttua planeettaa. Näkemykset vähän vaihtelevat, että kauanko siitä on aikaa, mutta itselle, itselle resonoi se semmoinen 500-600 miljoonaa vuotta sitten. Ja siellä Lyyralla, Lyyralla oli sivilisaatio erittäin rauhanomainen. Muutamia kymmeniä miljoonia vuosia se pääsi siellä rauhassa. Hyvin tämmöinen paratiisinomainen aikakausi, jossa ihmisevoluutio lähti käyntiin. Ja tota, se sitten päättyi, päättyi aika niin kuin dramaattisesti sitten reptiliaanien tai drakojen tämmöiseen invaasion ja tuhoon. Ja, ja se, on, se on monilla semmoinen... Se on, sitä voisi verrata vähän semmoisen niin kristillisellä polulla, että, että se lapsuuden usko on niin kuin murtunut, koska se kokemus oli niin käsittämätön, koska lyyralaisilla ei, ei ne ollut sotinut edes koskaan. Okei, siellä oli ehkä erimielisyyksiä, mutta niin kuin neuvoteltiin ja muuta, että tämmöinen tappaminen ja sotiminen oli täysin käsittämätöntä niillä, niin – se on niin iso traumaattinen kokemus ollut, joka on rikkonut sitä tietoisuutta, joka on sitten aikaan saanut sen, että se tietoisuus, sielunpolku on lähtenyt niin kuin erilaisille poluille. Toiset on ö, ajautunut välillä semmoiseen niin uhriasemaan, toiset on löytänyt vihaan tai kiukun tai inkarnoitunut sitten niin kuin reptiliaanikehoihin ja viettänyt siellä joitakin miljoonia vuosia ja sitten vaihtanut toiselle linjalle, jos nyt ajatellaan tälleen niin kuin suppeen lineaarisesti, mutta että usein tämä tietoisuus myöskin, kun se tempautuu siihen polariteettikenttään tämmöiseen hyvä-paha-asetteluun, niin se menee vähän niin kuin laidasta laitaa niin puolelta toiselle sitten jossain vaiheessa alkaa vähän niin kuin heilunta, joka on sitten mun mielestä tulee sen niin kuin sen ymmärryksen ja viisauden ja rakkauden ja anteeksiannon kautta. Että okei, että mun ei tarvi enää reagoida. Tai että mä en reagoi enää niin voimakkaasti, koska mä oon ikuisuuksia jo tehnyt sitä liikettä. Ja mä oon käynyt tuolla ja mä oon, mä oon ilmentänyt vihaa, väkivaltaa. Mä oon kokenut, ilmentänyt heikkoutta, uhrautuvuutta ja tavallaan se sielu alkaa niin kuin saturoitua siitä, se alkaa se, se tulla se, niin kuin se kokemus, että okei okay, joo, niin sitten se alkaa se liike, liike niin kuin vähentyä, että alkaa löytyä se keskilinja niin sanotusti, tai tämä on se mun kokemus, mutta sitten Yle. taas, jos katsotaan vielä, vielä niin kuin laajemmassa mittakaavassa, niin sitten taas <coughs> polku tai liike, jossa ei ole liikettä, niin tota, Sekin on aika, aika sitten tylsää niin kuin pidemmän päälle, että sitten taas tulee jotain muuta. Niin, se on tuommoinen niin kun, jollakin tavalla mä näen, että toi on sitä yksityistietoisuutta tai semmoinen yksityistietoisuuden kokemus, että niin ihan, ihan mun saarnaa saarna sitten tuossa. Mä näen niin kun, myös, että ihan tämän ihmiselämän sisälläkin me ollaan siinä polariteettikeinossa kunnes sitten me ruvetaan niin löytää se jonkinlainen keskilinja, mitä mä voisin kutsua siksi elämänlinjaksi tai kristuslinjaksi, ja, ja jossa se, niin kuin se paranneminen ja se jotenkin se aito tämä hetki on läsnä, kun tuntuu välillä, että mä, mä oon nykyään niin yksinkertainen mies, että kun mä puhun niin yksinkertaisista asioista, että ne on tosi vaikeita tälle meidän järkeilevälle mielelle. Et, et yksistään, niinku, jos ajattelee meidän mieltä, niin se on joko siellä menneisyyden kärsimyksissä tai tulevaisuuden uhkakuvissa tai jossain itse rakentamassaan. Ja totuushaus on, se, että elämä tapahtuu tässä ja nyt, mutta meidän on niin vaikea käsittää sitä. Ja niin kuin sanoitkin tuossa aiemmin, että mehän voitaisiin niinku tästä paikkaa niinku valaistua tai niinku, niinku, niinku löytää se ykseyskokemus, mutta se on, se, on, vaikea meidän niin käsittää se asia, että se, että se ihan niin toden totta on tällä tavalla. Mutta joo, mä, mä koen niin tosi paljon, että, että se on tota niin liikkeen rauhoittumista, on se, äh, se jonkinlaisen... Joo, ja, ja se, niin. se, ei pako, se, ei ole pakotettua. Se, ei. se, siinä on se juttu. Koska monet, monet niin uskonnolliset tai henkiset traditiot, antaa menetelmiä tai sääntöjä, että sä et saa heilua tonne, sä et saa tänne, vaan sun pitäisi pysyä tässä näin. Ja kyllähän sitä aikansa niin kuin jaksaa, mutta tota, mä oon ihan lopenkyllästynyt johonkin henkiseen asketismiin. Niin kuin, että tarpeeksi monta elämää mä niinku viettänyt jossain niin kuin temppelissä ja muissa. Että, että, jos mua kiinnostaa juoda kaksi pulloa olutta, niin mä juon Sen enempää mun järjestelmä ei, ei kestä tällä hetkellä eikä, eikä huvita sitten sit voi olla, että niin kuin, ei, ei, monta kuukautta, että ei, ei, ei tule mieleenkään. Mutta että se, että mä niin lukittaisin itseni, että ei, että mä, mä en saa, mun täytyy, mun täytyy kultivoida itseäni. Niin, tota, niin, ihan tylsää. Joo, siis tota, ihan, ihan sivuhuomautuksena mulla on todella paha toi henkinen asketismi, mä yritän niinku yritän saada sen niinku voitettua, tai siis, tai siis itse asiassa en yritä saada sitä voitettua, vaan mä yritän niinku päästä irti siitä, mutta mä huomaan, että mulla on jonnekin tonne sielurakenteeseen kirjoitettu niinku todella syvälle semmoinen. että mähän löysin tuota... No sinne samaan aikaan, kun mä silloin IOK kanssa aloin työskentelemään, niin mä löysin niinku buddhismin myös. Ja kyllä mä luulen, että aika monta temppelielämää on tullut vietettyä, että tampattua niitä sasentyynyjä ja tehtyä mm. sitä niinku hiljaisuusmeditaatioa kaiken aikaa, että se on jotenkin niin tuttua. Mutta sitten mä niinku huomaan, että mun on tosi hyvä niinku kiskoa itseäni siitä struktuurista ulos, koska se struktuuri on mulle niinku semmoinen, että joka solu melkein meinaa vetää puoleensa, kun sitä tekee, se on ihan sama, mihin asiaan mä lähden, niin, niin mun on just niin kuin tosi tärkeä oppia semmoista niin kuin elämän iloisuutta ja semmoista vähän niin kuin ottamista ja, ja just tota, että voi ottaa sen pari lasia viiniä tai polttaa sikaarin tai mitä ikinä, mutta niin mullakaan ei oikein toi systeemi meinaa kestää niin kuin et alkanut joo. tuntumaan myrkylle enemmän ja enemmän kaikki, että jo, en tiedä, joku herkistyminen tässä on tullut tosi voimakkaasti noidenkin asioiden suhteen. Joo, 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 ja siinä siis ehdottomasti kehoa kannattaa ja pitää niin kuule, kuunnella, että en, mä en mitenkään tuomitse ihmisiä, jotka on niinku streittejä niin sanotusti, tai, että heidän niin järjestelmä on, on sen verran puhdas, että ei, ei niin tee yhtään mieli alkoholia, joo, se on ihan niinku fine, mutta että se, että se, se, mun pointti on tavallaan, että niin kauan kuin joku vetää sua puoleensa, niin okei, tutki sitä. Älä, äläkä koeta niin leikata sitä pois. Se, se, on tavallaan se pointti, koska... No joo, voisin mä monessa asiassa olla paljon kurinalaisempi, tiedän, tiedän niin oma, oma tunnelukkoni niin taas sen, sen puolet, Kyllä mä myöskin ihailen ihana ihmisiä, joilla on on tahdonvoimaa tai jotka haluaa niin kuin, vetää, vetää niin kuin, täysillä niin sanotusti. Mutta mä oon vähän semmoinen kasipuolen jatka vähän niin kuin kaikessa. Mm -hmm. mä, mä, oon aika hyvä. Mä oon aika hyvä monessa asiassa, mutta missään mä en ole ihan silleen niin Mutta toihan on tietynlainen supervoima nimenomaan niin oikeasti niin kuin, osa, osa, osata myös niin oikeasti niin säilyttää semmoinen tietynlainen, tietynlainen niin kuin keskitie myös, niin, niin, kun jotenkin mä katson enemmän ja enemmän, tiedätkö Antti, tätä elämää niin sellaisesta perspektiivistä, että mikään, niin kuin kaikki on niin kuin yhtä ja samaa, että ne on niin kuin kaikki polariteettikokemuksetkin, niin mä, mä näen ne hirveän niin kuin arvovapaasti, että kai, niin kuin, että jossain kohtaa Joo. me tutkaillaan tuommoista asiaa ja jossain kohtaa toista ja Mulle ei ole semmoista tarvetta niinku arvottaa, vaikka totta kai niinku itsessä sä voit tuomita jotain piirteitä joskus, mutta nekin mä pyrin sit aika äkkiä niinku tuomaan siihen, mä, mä kutsun jotenkin tuoda siihen elämän linjaa ja mun mielestä myös ne karmiset asiat niin mä en, mä en ihan vilpittömästi usko, että sen karman tarvii sitoa meitä. Et meillä varmasti on niinku karmisia kokemuksia ja, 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 niitä muistoja ja kaikkea muuta, mutta siinä mä myös uskoit, että me voidaan vapauttaa se vaikka tässä hetkessä, jos me niinku Joo. ollaan siihen kykeneviä. Sitä mä ehkä siinä iok juuri yritin selitellä, että siellä niinku muuttuu tavallaan asiat, että kun se tuleekin se anteeksianto tai tulee Joo. se rauhan kokemus, niin Moi moi karma siinä kohtaa. Joo joo, no tämä on, niinku, on ihan yks, ykkösaihe mulla, tämä just tämä karma. Siitä koitan jonku, jonkun ulostulan tehäkin, mä en ihan vielä osannut muotoilla sitä, mutta karma, jotenkin on, onko se ihan bullshittia. Se ei, ei, se, ei se sinänsä ole bullshittia, mutta että mä käsitän just ihan, ihan samalla lailla, karma on enemmänkin. Mulla se oikeastaan, se on energiaa, joka on vielä lukkiutunutta, joka ei ole vapautunut. Ja Monessa traditiossa ja monet henkiset ihmiset, niin sanot henkiset ihmiset, mitenkään heitä aliarvioimatta, mutta kantaa sitä aika niin kuin mekanistista näkemystä karmasta. Että okei, että jos sä oot. 15 ihmistä tappanut eri elämässä, niin sun täytyy tulla 15 kertaa niin kuin heidän tappamiksi. Tai jotenkin tämä, niin silmä silmästä ja hammas hampaasta. Niin. Se, se, on tavallaan se, se, alkeellinen taso. Eli se on, se on se, niin kuin sen suppeen tietoisuuden ihmisen karma tulee sille niin kuin kokemuksena takaisin, koska se ei ymmärrä, se ei tunnista vielä sitä, sitä tota, energiaa, tunnetta, ajatusta tai, tai ihmissuhdetta, joka on lukkiutunut jollain lailla. Ja se, että kun, kun sä vapautat sen, niin se voi, se voi lähteä vapautuu 500 miljoonan vuoden mittainen jono niin kuin mustia kiviä, jota sä oot kantanut niin sanotusti niin kuin repussasi. Ja sun ei tarvii niitä jokaista niin kuin välttämättä niin kuin tutkia ja mutustella. Ja vaan se, että se on just niin kuin se radikaali anteeksianto, jonka mä oon huomannut, että se on, se on edelleen just omalle mielelle aika haastava, koska siinä tulee se, se rakenne, että voiko tämä olla näin yksinkertaista, eikö tämä ole edes vastuutonta, että mä voisin nyt vapautua tästä kaikesta, ei se, et, et sä voi, että sä saa, tämä on, on, liian helppoa. Ja Pointihan on sitten myös niin kuin karman suhteen se, että mitä meillä on siellä veden pinnan alla, eli paljonko siitä jäävuoresta on siellä niin kuin pinnan alla, eli se, se tiedostamaton mieli, se, se mitä siellä niin päivätajunassa on, ja Jumala on anteeksi antanut kaiken, niin joo, ihan fine, mutta että miten paljon siellä, siellä on tiedostamatonta lukkiutunutta energiaa tai vapautu, vapautumatonta energiaa, niin... Sehän se siellä vaikuttaa ja sen takia kaikki, kaikki harjoitukset ja menetelmät, tavat, jolla, jolla saa itseään vapautettua, niin on äärimmäisen niin kuin tärkeitä ja hienoja. Joo, mä, mä tässä nyökyttelen, että mä, mä kyllä liputan ihan samanlaisten asioiden puolesta, että jotenkin enemmän ja enemmän mä koen, että mä niin kuin puhun ehkä semmoisesta ykseystietoisuudesta käsiin ja nimenomaan tuosta niin radikaalista anteeksiannosta myös, että Mä, mä en usko, että meidän tarvii kantaa mitään, mitä me ei haluta kantaa. että Siinäkin, just kun sanoit, että mm. tämä on liian helppoa, että tämä menee tälleen, niin me, mehän myös tykätään pitää niistä meidän syväsyyllisyyksistä Joo. kiinni, kun ne vähän niin kuin määrittää, mutta vaikka Joo, se, on se, niin se kun... minuuden rakenne on rakentunut Joo. aika pitkälti niiden varaan. Joo. Niin, niin tosiaan se minuus sitten voi rakentua niiden kärsimysten tai niiden kärsimysten kokemusten varaan ja mä luulen, että Joo. siinä on myös semmoinen, että jos se sielu on tosiaan kantanut vaikka kymmeniä miljoonia vuosia, jos me nyt ajatellaan ajassa, niin sitä surua tai kipua, niin siinä herää myös se ajatus, että kuka mä oisin ilman tätä surua tai kipua, Joo. että niin siinä tulee se ne, ne mitkä mulla on ollut, niin se, mihin se stoppi on tullut mulla, niin se on aina ollut siinä, että nyt jos mä oikeasti antaisin periksi, niin tämä, minkä mä, mä määritän itsekseni, lakkaa olemasta. E eli mä en voi pitää kiinni niistä kivuista, enkä mä voi pitää kiinni siitä tästä tavallaan tästä rakenteesta, tästä erillisyyden kokemuksesta. Ja mä oon välillä niin hämmentänyt ihmisiä puhumalla tästä, että Sä, sä tavallaan haluat sinne ykseyteen, mutta kun se tuodaan, niin sä kynsi hampain pyrit niinku karkuun, että ei, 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 ei vielä, ei, ei tänne. Että niin, se on niin jännä, kun se tulee se piste tavallaan, että no nyt sä pääsisit siitä tuskasta eroon. Niin sit kuitenkin me halutaan niinku ainakin pieni pala sitä tuskaa vielä niinku säilyttää, kun me uskotaan, no. että se niinku määrittää meidät ja tekee meidät niinku olemassa olevaksi. Koetko sä, että se tuska on itse asiassa, onko siinä yhtäläisyysmerkki itse asiassa niin persoonallisuuteen tai egoon? Mä näen, että siinä olisi. Että se, et se on jotenkin, me ollaan määritytty se, sen meidän tuskan kautta. Osalla se on selvemmin nähtävissä kuin toisilla. Toisille, kun me jutellaan tästä, niin voi olla semmoinen, että mistä te nyt antit juttelette siellä, mutta niin äh, mulla, on, mulla on ollut aika semmoinen mielenkiintoinen rakenne, että äh, mä oon lähtenyt tähän sellaisilla settauksilla, että mä oon vähän niin kuin radio, jossa on niin kuin kaksi kanavaa siellä on se, niinku ja sitten siellä on semmoinen totaalinen erillinen hulluus, niin se on mun, niin kuin, mun on tosi helppo nähdä se tavallaan itsessä, niin kun mä vaihdan sitä, sitä niin kanavaa siinä, mutta niin, se, on, se on varmaan, että minkäla, minkälaiset asetukset itse kullakin on, niin, niin sen sitten niin kuin näkee selkeämmin, mutta mä, mä, luulen, että se liittyy juuri tuohon niin kuin egoon ja siihen, että me ollaan niin kuin tehty semmoinen samaistumisvirhe vähän niin kuin sen kanssa, että niin kuin ihan, ihan, niin kuin nämä kärsimykset olis minä tai ne tekis jotenkin tästä mun polustani arvokkaamman tai mikä siellä kunkin hmm. kohdalla onkaan. Joo, Joo hyvin, hyvin samalla lailla ajattelen, ja koen itse ja just ne omat, omat tämmöiset ja valaistumiskokemukset on just ollut silleen, niin kuin, että se viimeinen prosentti on vielä niin jäänyt. Ei, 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 ei joo, ei, sorry, mä, mä feidaan takaisin, ja tota, en, en mä niin soimaan niistäkään. Siitä on tullut myös sitten se semmoinen tietynlainen rauha, että okei, ei mulla ole kiire mihinkään. Mulla ei oikeastaan enää semmoista, en ainakaan tunnista kauhean paljon, että olisi ikään kuin kiire tai että olisi semmoinen niin kuin henkinen joku maratoni, mitä mä niin kuin juoksen, että mun pitää päästä sinne maaliin. Että mä mä oon sitä maalia tai, tai oman mielen tulkinta, että mikä se maali nyt onkaan sitten, niin sitä on niin tunnustellut ja, ja löytänyt sitä ja, ja saanut sitä kautta riittävän suuren semmoisen ikään kuin selkänojan, mihin, mihin mun minuus ja mä voin niin kuin nojata ja sitten myöskin se samanaikaisesti se yksinkertaisuus ja laskeutuminen, että no tässä, tässä mä nyt edelleen oon ja, ja mulla on nämä lapset ja mulla on puoliso ja, ja tota, mitä kaikkea mä keksinkään tässä elämässä, mitenkä pitkään tämä elämä nyt tässä niin kuin menee Mennään, vedetään täysillä tää ja, ja tota, nautitaan, nautitaan matkasta ja koittaa tavallaan olla tekemättä asioista liian niin kuin, vaikeita tai monimutkaisia. Vaikka oma mieli rakastaa ihan hirveän paljon sitä, että no mistä kaikesta tämä matriksi on niin kuin, koostunut ja, ja mitä täällä on ja, ja muuta. Ja, en mä tiedä, se, sekin osaa sitä matkaa, ei siinä ole mitään väärää niin tutkia ja tutkiskella ja kartoittaa ja, Ah, joo, nyt, nyt mä ajattelen tästä asiasta näin, mutta huomenna voi tulla joku uusi näkemys ja ymmärrys, että ei, sehän onkin näin itse asiassa. Hmm. Kyllä, juuri näin. Kyllä, hyvin paljon pystyn samaistuun tuohon, tohon, mitä sanoit, tai siis ihan täysin, että niin tuota jaan ihan, ihan, samat ajatukset, että tuossa kävi jossain kohtaa semmoinen, että vitsi, kun pääsisin äkkiä pois täältä, ja, ja kyllä niitä käy yhä edelleen, Niitä hetkiä, en mä, en mä sitä kiistä, mutta niin jotenkin semmoinen niin rauha on laskeutunut ehkä enemmän ja enemmän. Ja, ja sitten vähän semmoinen, mitä mä niin kuin omilla luenoilla on aika paljon pyrkinyt ihmisille juttelemaan, niin just toi, että me halutaan parantua siihen johonkin 96 prosenttiin, mutta sitten siellä on niin kuin se 4 prosenttia, mikä me halutaan pitää itsellä ja se 1 prosentti, mitä ei niin kuin halua katsoa. Ja siitä jotenkin mä tajun, että mun on vähän niin pakko tökkiä sinne, jos me halutaan niin kuin korjata noita asioita, niin mm. vähän niin sellaisella polulla, että myös niin pyrin katsoa niitä, niitä niin tummia kohtia. Ja, ja se on, mutta se rauhan löytäminen, niin se on aika niin tärkeä, tärkeä asia jotenkin tässä sielupolulla myös. On ja sit se on, no, en, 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 mä nyt, en mä nyt voi väittää, että mä olisin jossain niin kuin Ko, koko kokoaikaisessa rauhantilassa, en, en todellakaan. Ja tota, kyllä perheellisen elämä on, on, tietenkin pienet lapset ja koira ja, ja puoliso ja eksä ja, ja, ja kaikki niin kuin tämä paletti on aika, aika niin kuin mielenkiintoinen ja haastavakin osittain välillä, Että kyllä niin tasapainottelua on ja, ja pinna on kirjalla välillä ja okei, okay, mä, mä, mieluummin eristäydyn tänne omaan kammioon ja niin edespäin. Hirveän paljon on, on niin kuin kehitettävää niin sanotusti omassa arjessa ja, ja muuta, mutta tota, en mä oikein jaksa ottaa siitä niin kuin semmoista pulttia sitten it, itseni kanssa. Ja tota, ehkä se on myöskin se, mitä, mitä mä sitten pystyn tai osaan opettaa ihmisille tai. tai avata näkymiä, että, okei, että polkuja on monia, kaikki polut, kaikki polut, vie sinne huipulle ja se huippu vie jonnekin uuteen, uuteen maailmaan, että tavallaan tämä, tämä on, koko ajan niin jatkuvaa tietoisuuden avautumista ja tietoisuuden sulkeutumista, supistumista, avautumista, että, että oma, oma, mieli, joka koittaa sen niin rakentaa silleen, niin saa jonkun järjestyksen, niin se hetkittäin saa sellaisia tasanteita, okei, okay, tämä asia on näin ja tässä on hyvä olla, mutta, mutta toi, toi, koti ikävä tai tuommoinen, kun sä sanot, että, että, kaipaa pois, niin kyllä mulla, mulla oli jossain vaiheessa oli aika pitkä semmoinen kosmisen yksinäisyyden vaiheessa. se oli tosi syvä, syvä kausi ja siihen ei oikeastaan liittynyt mulla semmoinen, että että mun pitäisi päästä johonkin tiettyyn paikkaan tai jonkun tietyn porukan tai perheen luokse, vaan se oli ihan totaalinen väsyminen, siis olemassa olemiseen, niin kuin tietoisuutena, erillisenä tietoisuutena niin kuin olemassa olemiseen. Ja se, se, oli aika vaikea, kun ei sitä pystynyt järjellisesti mitenkään käsittelee. Ei oikein ollut silloin sellaisia terapeutteja tai hoitajia, ketkä olisi niin kuin sitä ymmärtänyt. Sitten mä sitä kärvistelin ja elelin sen kanssa. Ja sitten jossain vaiheessa se alkoi alko vaan sitten helpottaa. Ja... joo, tavallaan voin sanoa, että tämä planeetta, tämä on toisaalta mulle koti, toisaalta moni muukin planeetta olisi ihan, ihan, yhtä lailla koti, että Mä jopa vähän kadehtien silleen katteleen ihmisiä, jotka niin se, se on siellä Arkturuksella tai muuta. Ja joo, mä oon vähän silleen niin kuin, koen olevani ikiaikainen, että mä oon ollut <tosio> siellä sun täällä ja tää, tää ei oo nyt mitään elvistelyä, tai aina kun mä sanoin, että tämä ei ole elvistelyä, niin se sitten on elvistelyä, <tosio> mutta tota ää, siellä niinku Lyyrallakin mun, mun kokemus ja mun, mun muisti sieltä on se, että et mä oon ollut siellä jo niin kuin vanha jonkunlainen tämmönen niin kuin esi isät tai heimon vanhinta tai jotain, jotain niin siihen suuntaan. Ja, ja tämmöinen Elohim-termi on tullut, tullut, kanavoituna monta kertaa, jos tämmöinen mikä draamatussa ja oliko se nyt Jumalan pojat siellä, sillä nimellä siellä, niin tota... Joo, niin. Mä oon, mä oon ihan saakeli, saakeli, vanha sielu. Ja nyt jos haluttaisiin viedä tämä keskustelu vielä niin nextille kehälle, niin tota voidaan, voidaan, mennä sitten tämmöiseen, tota, niin luoja kollektiiviin, mitä, mitä on kanssa niin löytänyt ja tutkinut. Ja se on aika hauska, hauska kokemus. Tota. mun tavallaan, jos mä niin pistän pakettiin, miten mä, mä mä järjestän ikään kuin tämmöisen niin tietoisuuden tai minuuden, niin on, mulla on kokemus alkulähteestä, joka mulle on näyttäytynyt semmoisena suunnattomana, siis kaiken kattavana niin kuin rakkauden ja voiman tulisena niin kuin valtamerenä. Ja, ja siihen, siihen mä oon sulautunut pari kertaa just silleen, että se pari prossaa on jäänyt silleen, että pää, tai tai pikkuvarvassa on vielä niin kuin näkyvissä, ei, takaisin. Ja tota, ne on ollut hyvin, hyvin niin kuin ekstaattisia kokemuksia, mutta samalla siinä on just se, se, on ihan perkeleen pelottavaa siis siinä mielessä, että se, se, se minuus katoaa niin kuin täysin. Tai, tai sanotaan se minuus tulkitsee, että se katoaisi täysin. Ja just se, niin kuin, että ää, viime hetkellä, niin kuin, okei, en, en uskallakaan sukeltaa ihan täysin, Öö, niin on tämä öö, niin lähde, alkulähde. Ja siitä lähteestä on sitten, jos me ajatellaan vaikka vähän käänteisesti niin kuin auringon pintaa, että se, se koko ajan loimottaa ja sieltä niin kuin lähtee solar flareja tai tämmöisiä vähän niin kuin isosta juhannuskokoista lähtee kipinöitä, niin sieltä on lähtenyt tällaisia luoja-olemuspuolia ja nämä luojaolemuspuolet, olemuspuolet kanssaluojat, niin sielu on tavallaan alisteinen niin sanotusti sille, ja sitten taas persoonallisuus on alisteinen sitten sielulle. Ja tota, mulla on semmoinen aivan mahtava yksi, yksi, asiakas, Jaakko, mä oon hänestä välillä <laughs> puhunut, Jaakko tai taitaa, on nyt 75-vuotias suurin piirtein, mä soitellaan pari viikon välein, niin Jaakon kanssa näitä on käyty läpi, ja, ää, on tullut semmoinen kokemus, tämä on hyvin simppelin mielen saama kokemus, mutta mulle matriksi tarkoittaa nyt tätä 12 dimension niin kuin oktaavia tai taajuutta. Ja tota, ollaan me sitten siellä 3 d 4 d tai 5 d niin siellä se on vähän niin kuin jos ajatellaan merivettä, että se Sieltä pinnasta se aurinko, aurinko, joka on se, mulle se vedenpinta on ikään kuin se 12 niin kuin dimensio tai se, se värähtelytaajuus, se on tosi kirkas se auringon lämpö, joka tässä tapauksessa vertauskuvallisesti on nämä kanssaluojat, niin se, se ener energia, mikä tulee sieltä alkulähteestä, niin se, se laskeutuu siihen niin merenpintaan, se tulee siihen matriksiin, se alkaa siellä niin kuin Siivi löytyy alemmas ja alemmas ja alemmas. Ja mitä syvemmälle mennään, niin sen pimeämpää siellä on ja se, se paine myöskin kasvaa. Ja tota, se, että mun tulkinta, että monien ihmisten tai ketkä mulle esimerkiksi hakeutuu asiakkaaksi, niin heidän sielu on siellä ehkä yhdeksännessä, kymmenennessä, yhden, yhdennessä toista niin kuin dimensiossa suurin piirtein. Mutta se sielukin on siellä tämän matriksin eli tämän universumin eri taajuuksien sisällä kokemassa ja luomassa ja sillä sielulla on se vielä syvempi vähän niin kuin se ongenkoukku, jossa on se, se tota lyijypaino, joka käytännössä on niin kuin persoonallisuus, se ego, joka sen vie sen koukun sinne niin, niin, niin syvälle kuin mahdollista. Tota, Sitten olen välillä sieltä luoja joka on, on tämmöinen, niin se on kollektiivi. Niin sieltä sitten katsellaan, että no, tuossa on, tuommoinen luotu universumi tai hiekkalaatikko, jossa, jossa elämä ja osa, osa sitä luojaminen tietoisuutta niin kuin luo ja kokee asioita ja ulottaa sitä, sitä taivaallista valoaan, energiaan sinne niin, kuin niin alas kuin mahdollista. Ja mä tällä hetkellä ajattelen tästä, tästä niin kuin maailmasta. Eli sä niin kuin katsot, että ne meidän niin kuin, ä, tietoisuudet, niin ne voi siis olla pa paljon korkeammassa dimensiossa, se niin kuin, va vaikka sielutaso, millä sä toimit, joo, joo. että sulla on se, niin kuin se aistimus ja aina mun katsojat kyselee, että miten nämä menee nämä dimensiot ja mikä on se 3D ja mikä on se 5D ja... Siihen on vähän niin, kuin niin monta selitystä, kuin on selittäjääkin, että, että puhutaan Joo. tiheydestä tai dimensiosta tai mistä ikinä. Mutta mä kans näen, että se meidän niin kuin se korkeampi minus, niin se on siellä paljon korkeammalla, mutta nyt meidän niin tämä aistimus on tässä niin sanotussa kolmannessa tiheydessä, jossa me ollaan kehossamme ja muuta. Mutta en tiedä, miten sä Antti ajattelet, mutta ainakin mun kokemuksen mukaan monet ihmiset. Siis se heidän tietoisuus saattaa sitten taas olla vaikka neljännessä tai viidennessä dimensiossa, että joo, joo. esimerkiksi mä näen sen vitosen, että tämä 5D-legendaarinen, josta on paljon puhuttu viime vuodet, että se on semmoinen niin sydäntietoisuuden taso, se on, et, sydänkentän tuo. taso, ja monet ihmiset on siirtynyt sille sydämen tasolle jo katsomaan, että no, ihan tässä kehossa, mutta tavallaan se heidän tietoisuus on siellä sydäntietoisuudessa. Joo, ihan, ihan just näin, koska tota... Ää... Käytännössä, jos me suljetaan silmät ja, ja tehtäisiin joku pien meditaatio, niin me lähes kaikki humpsahetaan heti ja kuuhenteen dimensioon. Ihan tuosta noin vaan. Et, ei, ei se sen kummempaa ole, niin sanotusti. Mutta se, että fyysinen keho on, on, on... Onko se nyt sitten tässä kolmannessa? En, en mä tiedä. Eikä mua, eikä mua oikeastaan edes niinku kiinnosta se. Ja tavallaan nämä dimensiot, nehän on... Siis mulla on tämä basso nyt taas sen takia, että tässä on nämä nauhat, jotka jakaa, että tämä sävel on nyt tämä ja sitten seuraava on tuo, mutta jos mulla olisi viulu, jossa ei ole näitä nauhoja, niin sehän on täysin portaaton se, se värähtely, niin kuin värähtely oikeasti on, niin tavallaan sillä lailla nämä on niin kuin keinotekoisia nämä niin sanotut dimensiot, mutta tota varahtelut ei ole mitenkään keino, keinotekoisia, vaan tietoisuushan on värähtelyä Ja mun kokemus on se, että tietoisuus voi laajentua ihan niin kuin eksponentiaalisesti, että ei sillä tavallaan ole, tai no mun tietoisuudella on ollut raja sitten siinä, siinä, niin kuin alkulähteessä tai, tai minun tulkinta alkulähteestä. Mutta joo, mullekin se 5D on, se on käytännössä niin sydän tietoisuutta että on, on suht koht niin myötätuntoinen ja, ja ymmärtää, haluaa ymmärtää erilaisia ihmisiä tai, tai polariteetti-ilmentymiä, eikä, eikä ole niin vahvasti enää siinä niin kuin tuomitsevassa, että ei, toi, toi, on, toi on niin tota, tota, mä en halua tai muuta, että tota. Mutta se ei myöskään ole sellaista niinku rajatonta niin etismattona olemista siis niin sanotusti, vaan se, että sä voit olla omassa voimassa, sä voit ilmentää ja kokea hyvinkin voimakkaasti ja samanaikaisesti sun, sun sydän voi olla hyvin auki. Mutta se, se oikeastaan se, että, että kun sydän voi olla auki, niin se tarkoittaa sitä, että siellä olevat pelot ja kivut on jossain määrin niin kuin vähentynyt, että ei, ei ole tavallaan tarvetta enää suojata niin paljon. Joo, jos mä katson tätä omaa, omaa elämänmatkaa, niin mulla oli semmoiset niin vähän niin kuin semmoiset äyskäröintivuodet, että jossakin kohtaa musta tuntui, että mä olin tosi täynnä sitä niin kuin kipua ja pelkoa. Ja se oli tosi, se oli, se oli tosi tota, kiitollista, että se vene tavallaan täyttyi siihen pintaan asti, niin sitten sitä oli pakko alkaa tyhjentää. Ja sitten se on ollut tämmöistä tyhjennysmatkaa tässä niin kuin reippahat 15 vuotta elämässä. Et, et niin kuin jotenkin mä just näen, että sinne tulee tilaa jollekin muulle. Mutta niin sekin kuuluu mennä silleen, että se ämpärin tai veneen piti täyttyä tässä elämässä. Niin se on niin kuin ollut just oikea kokemus mulle. Ja ehkä tämä maailman aika, niin kun, äh, mä en tiedä onko se aina ollut näin. Mutta jos ajatellaan, että kun meillä kuitenkin me havainnoidaan tämä todellisuus, että me ollaan tässä niin sanotun kolmannen dimension tasolla, että me aamulla herätään sieltä astraalin tähän hyvin todellisen oloseen kehoon ja keitellään kahvia ja taivastellaan sitä postilaatikkoon putoavaa sähkölaskua ja muuta. Mutta et, et sitten jos se meidän tietoisuus, kun jonkun tietoisuus voi olla juuri sille, että se on juuri kypsynyt tähän kolmannen dimension tasolle ja sille on ihan niin kuin tämä ääri konkretia, on, on todellisuutta mm. ja tunteet, kaikki polariteetit, reaktiot. Et, et elää ihan täysillä sellaista niin reaktiivista <laughs> elämää ja intohimoa, ruokaa, äh, lihallisuutta, seksiä ja kaikkea tätä. Ja sitten joku toinen on siellä niin viidennessä dimensiossa ja katsoo semmoisen lavean sydäntietoisuuden tasolta tätä maailmaa, niin sittenhän se tuntuu, että, että vaikka ollaan kummatkin ihmisyydessä, niin meillä ei ole mitään tavallaan kosketuspintaa. Mm. Että niin, se on tietyllä tavalla vähän niin kuin tämän ajan kuva, että jotenkin se tietoisuus on lähtenyt, niin kuin, että täällä on aika laaja spekteri. Mä en mm. niin kuin näe välttämättä, että se on se 3D-5D-jako, vaan täällä on niin kuin Tosi iso spektri nyt yhtäkkiä niin kuin samalla luokalla niin sanotusti, mikä vähän niin kuin aiheuttaa semmoista hajannusta niin tähän kollektiiviin. Kyllä, joo, ja se on, se on mun mielestä just noin. Että, ja onhan on, niin tästä planeetasta ylipäänsä sanottu, että tämä on myös tämmöinen, täällä on sekä maan ihmisiä, mutta sitten niin kuin tähteläisiäkin. Niin kuin, kaikista niin kuin, roduista, että tämä on semmoinen todella iso sekotusastia Ja se tekee tästä tosi, tosi haastavan, koska on, on, sivilisaatioita, on, on planeettoja, on tähtijärjestelmiä, jotka on paljon äh, niin homogeenisempiä, Ja ne on äh, niin kuin äh, enemmän yksityistietoisuudessa, jota me nyt katsotaan vähän niin kuin ylöspäin, että meidän pitäisi päästä siihen samaan. Mutta äh, osa meistä on myöskin tullut näistä homogeenisistä ikään kuin korkeammin värähtelevistä sivilisaatioista tänne, koska täällä esimerkiksi rakkauden kokemus voi ja usein on hyvin erilainen. Siellä sanotaan jossain Sirjuksella tai, tai jossain siellä, niin esimerkiksi käsitys rakkaudesta voi olla sille, että ollaan hyvän tahtoisia toisia kohtaan, koska kaikki ajatukset luetaan ja, ja ollaan, niin kuin, ollaan, ollaan samaa. Mutta se on semmoista, niin kuin, no, vähän rumasti sanottuna, niin kuin, ikuinen heinäkuu Ruotsissa. Että kaikki on jette ja niin kuin diskuteerataan ja ollaan hyvin kohteliaita toisillemme ja muuta. Ja sit sä tuut, tuut tänne näin, sä vedät täällä polvet ruvella ja niin sydän, verellä ja sun kokemus rakkaudesta alkaa muuttua niin kuin verenpunaiseksi, että siinä on niin paljon kipua ja irtipäästämistä ja tuskaa ja erillisyyttä ja, ja syvi, syviä niin kuin tunteita, niin se on mun mielestä niin kuin hyvä ymmärtää myös tästä niin kuin maapolusta, että ei tämä ole välttämättä niin kuin rangaistussiirtola, jonne on jouduttu jotenkin niin kuin vahingossa, vaan se, että Täällä avautuu, siis meidän sydänkeskus syvenee, laajenee, me saadaan enemmän sävyjä tähän kuin se, että se olisi semmoista pastelivaaleen sinistä rakkautta jostain niin Plejadelta, joka on hyvin semmoista niin kuin, vähän niin kuin että Sä katot sitä tasasta veden pintaan, siinä on se ikuisesti se semmoinen kaunis, kaunis niin pastelin oma niin sävy ja tota, that's it. Täällä se on niin kuin valtameri, joka myrskyää ja se on välillä, on kauniita auringonlaskuja, välillä on niin kuin ihan helvetillinen sää, siellä uppoo laivoja ja kaikkea. Niin se, se ehkä niin voisi kuvastaa mun mielestä myöskin ja... tätä matkaa niin kuin täällä. Joo, ja sitten mä näen, niin kun mä esimerkiksi katson omaa elämääni niin tätä sielumatkaa tässä, niin mä vähän niin kuin näen, että sillä aika pikakurssilla piti palauttaa semmoinen niin ymmärrys, että mikä tämä paikka on. Että niin, mulla oli siis semmoinen vähän niin kuin, kokemus oli semmoinen, että tämä niin ihmisyys oli semmoinen märkä rätti niin naamaan. Että et mä en jotenkin niin kuin yhtään haldannut niin kuin silleen todella rajuja tunteita ja ihmiset voi olla ilkeitä ja semmoinen, että mä jotenkin vaan katsoin silleen ihmeessä, että miten tämä menee näin, että, että, miten kaikki täällä vaan satuttaa toisiaan ja sitten se kiskas mut tosiaan sellaisen niinku uhrimoodiin ja taistelemaan vähän niin omasta olemassaolostani täällä maailmassa, kunne sitten tuli järkiini jossain kohtaa. Mutta siis se oli tosi niinku sellainen voimakas, että tämä maailma niinku nykäs mut tähän näytelmään mukaan, mistä sitten pystyi niinku, tavallaan herättämään uudelleen sitä niinku, niinku sydäntietoisuuden kokemusta. Ja mä luulen, että tämä on tosi, tosi monilla herkemmillä ihmisillä ja, ja tota, riippuen vähän sitä sielun alkuperäistä, niin tämä voi olla vähän raffi, raffi tuota kokemus miten sä Antti näet, kun mulla on justiinsa nyt tuota, menee tuossa toi Dolores Cannon itellä vihdoin ja viimein suomen kielellä lukuun toi vapaaehtoisten kolme aaltoa. Ää, näetkö sä, että tähteläiset on tullut tänne niin kuin jostain syystä vai onko aina pyörinyt täällä niin kuin muiden paikkojen porukkaa niin kuin kerryttämässä uusia sielukokemuksia itselleen? Miksi täällä on se parikytä pinnaa? Onko sulla siihen ajatuksia? Kyllä mä, mä näen ensinnäkin, että ihmisrotu on tänne luotu. Se, että näkemykset vaihtelevat, kauan kauanko siitä on aikaa. Toiset puhuvat muutamista sadoista tuhansista vuosista. Toisilla on kokemuksia neljän miljoonaa vuoden takaa niin kuin täällä, eli ihmismuodossa jo täällä. Mutta se, se mun mielestä on niin kuin oleellista, että Tietyt tähtirodut on, on minun mielestä niin kuin keh, tehnyt sitä genetiikkaa ja tavallaan luonut, luonut tämän niin maan ihmisen ja siinä vaiheessa varmaan se, se, prosentuaalinen osuus on ollut tosi pieni, koska se, ennen kuin se, tämä ihmiskeho on siinä evoluutiossa on päässyt niin pitkälle, että, että, on ikään kuin järkevää tai houkuttelevaa syntyä edes sellaiseen kehoon. Se on vähän niin kuin Kimi Räikkönen pistettäisiin <tosan> ajaamaan jotain peltorallia niin vanhalla paskalla ladalla, jossa on vain kaksi vaihdetta toimii, niin että hei, että haluaisitko sä ensi kaudeksi mennä tuonne tonne, tonne niin kuin, <tosan> pellolle ajamaan, sitten, ei, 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 ei en, en, vaan se, että, et kun jossain vaiheessa tämä, tää niin ihmiskäyttöväline täällä sitten on myös niin kuin kehittynyt siihen malliin, että, okei, että on ihan fiksua täällä niin kuin ja toimii, niin sitten siinä vaiheessa on tullut tullut sitä äh, enemmän niin kuin tätä Starseedia syntynyt tänne. Äh, tekee mieli sanoa, että se 20 pinnaa ei ole kauhean pitkään ehkä ollut. Voi olla kymmenistä tuhansista vuosista tai no Atlantiksen aikana oli jo enemmän, mutta tavallaan Täällä on ollut sellaisia kausia, että tämä oli menossa vähän niin kuin viemäristä alas. Täällä oli tosi, todella matalat energiat ja puhutaan nyt siis ehkä niin kuin 70 000 tai 100 000 vuotta sitten. Ja silloin tänne tarvittiin kirkkaampia sieluja, koska tämä oli aika, aika pimeä jo ja täällä ei ollut, ihmisissä ei ollut niin paljon sitä – tai siis heitä oli alistettu ja hallittu niin, niin pitkään, että se oli alkanut se, se oma yhteyskin niin kuin kadota ja, ja siinä vaiheessa tänne on alkanut inkarnoitu enempi just näitä, mistä niin kuin Doloreskin puhuu sitten. Ja nythän tämä vauhti on myös niin kuin kiihtynyt ja tänne tulee koko ajan, ää, syntyy, syntyy tota sellaisista taajuuksista sieluja, jotka ei välttämättä edes kovin montaa kertaa ollut täällä vielä ja mun näkemys että tälle tälle planeetalle ei synny enää niin kuin vastasyntyneitä sieluja että, että se on tavallaan se, sillä lailla se on suljettu se, se ihmisevoluution kierto että pääsääntöisesti ne sielut jotka täällä kehittyy niin on, on jo täällä niin kuin rundaamassa ja semmoisia ikään kuin kivikauden ihmisiä tänne ei, ei enää synny mutta tota, se että niinku tähteläisissä on Mä itse puhun kolmesta eri niin kuin päälinjasta, että siellä on tämmöinen niin kuin toiminnan polku, jotka hyvin vaikuttaa, niin kuin haluaa muuttaa tätä yhteiskuntaa, rakentaa siitä niin kuin parempaa, jotka vaikuttaa sitten esimerkiksi politiikassa, ja politiikassa on erittäin paljon korruptoituneisuutta, mutta siltikin siellä on, on, on sieluja, jotka, joilla on into ja halu niin kuin luoda parempi yhteiskunta. Sitten toinen polku on just tämä, tämä vapautumisen polku, nämä puthan linja tietyllä lailla, jotka enemmän kokee, ne on vähän turisteja täällä, ne on vähän niin kuin käymässä. Ja sitten sit on tämä äh, Kristus, kristuspolku, joka on, se on enemmänkin se ristiinnaulitsemisen polku, tai tarkoittaa sitä, että mennään syvälle siihen kipuun, mennään syvälle kokemaan tämä ihmisyys, kokemaan tämä tämä taajuus niin pohjamutineen. ja He on ollut täällä tosi pitkään ja he on hyvin vahvasti integroituneet tähän niin kuin osaksi ihmiskuntaa. Ja mus tuntuu, että sun kohdalla Antti, sulla on, ehdottomasti on niin tämä kristuspolku takana, mutta mulla on vähän sellainen fiilis, että sä oot välillä käynyt jossain muualla ja sitten niin tullut, tullut taas niin kuin tänne takaisin, että tuo, mitä sä kuvasit tuossa. Niin kertoo siitä siitä niin kuin osittain, mutta Joo. sitä on ollut kiva tutkia. Joo, mulla on vähän semmoinen olo, siis, siis itsellä tullut semmoinen, että täällä on todella tullut, tullut oltua, mutta on tullut nyt käytyä niin kuin pyörähtämässä jossain muualla tuossa, niin kuin, ei, ei, ja, ja nyt takaisin täällä. Ja mulla on ollut väh, vähän sellaisia, sellaisia tuntoja niin kuin paljonkin tässä, että tuota, se, kun Dolores puhuu vapaaehtoisten kolmesta aallosta, niin sitten jotenkin välillä tuntuu, että se vapaaehtoisuus, niin kuin, monta niin. Se on vähän miltä tasolta sitä katsoa. Juuri näin, juuri näin. Mm. Mutta sitten kun, sit, kun tavallaan täällä on, niin sitten se voi välillä tuntua vähän sille, että niin tuot, Joo, olipa tämä nyt sitten tota... hyvä idea. Niin. <laughs> Kuvaan sitä usein semmoisella niin kuin vertauskuvalla, että just nämä vapaaehtoiset, niin, ää, jos katsotaan vaikka niin kuin maapalloa ikään kuin kauempaa, että se on vähän niin kuin iso vedenpinta ja näet ison niin kuin vesipyörteen siellä, joka syö niin kuin ihmisiä, siellä on ihmisiä tai sieluja niin kuin menossa sitä niin kuin pyörättä, vähän niin kuin musta aukko, joka, niin kuin, ja sä, sä katsot niin rannalta, että ei, että tuolla on hätä, tuolla on asiat menee, menee niin kuin, tiiviimpään ja tiiviimpään öö, värähtelyyn, että mä menen sinne mukaan, mä menen auttamaan sinne. Ja sitten kun sä rannalta se voi näyttää, että okei, okay, easy piece, että mä, mä, käväsen siellä ja sit mä uin takaisin. Mutta sitten kun sä ootkin siellä pyörteessä, niin ei Jeesus, tämä onkin aika vahva tämä niinku imu, että eihän täältä pääsekään pois. Ja sitten sä kolhit siellä päätäs, päätäs ja tota, sit sä oot siellä niinku luupissa itse ja kun me aletaan vaurioitua, niin se onkin aika, aika mielenkiintoinen paikka sitten, koska se tietoisuus alkaa suojata itseään se alkaa myöskin sitten, se alkaa tulla suppeammaksi se tietoisuus ja sitten sä, sä oot siellä suppimassa aika pienessä niin kuin, rundissa, että se Vaikka sitten sielun tai, tai luoja olemuksen näkökulmasta, niin aah, tuolla on nyt kolme miljardia vuotta nyt vedetty tuolla matriksissa, mutta että... Aika on harhaa, mutta että tavallaan ootpa sitten siellä niin kuin hippusena siellä niin kuin, että, että pääsisikö täältä jo pois, niin tota, ymmärrän ihan täysin sen väsymyksen ja, ja myöskin sen, sen halun ja tarpeen myöskin herätä ja havahtua, että ahaa, okei, että itse asiassa joo, osa minusta on tässä pyörteessä, mutta osa on tuolla rannalla ja osa on jossain vielä niin kuin laajemmassa, niin ehkä se on sitä hava, havahtumista ja tavallaan, mistä se IOKkin ihmeiden oppikurssi puhuu sitten Joo, se on, se on semmoinen niin niin, juuri, mä, mä, huomaan, että mä välillä katson nykyään enemmän ja enemmän sielutasolta, niin se itse asiassa on aika niin kuin lystikästä, että sinne lähtee tuommoinen kirkas tyyppi semmoiselle pikku pelastusreissulle, että eipä tässä mitään, ja sitten tulee turpaa niitä ja muistipoisia traumaja traumoja ja Siinä sitten vierähtääkin silleen tovonen, että sieltä pyörteistä pääsee <coughs> ulos. Niin... <coughs> Joo, ja kun siinä katoaa se muisti, sehän se siinä on. Ja sitten yep. ky kyllä mä sanoisin, että, että osa sieluista on sitten vaikka on niin sanotusti vanhoja sieluja ja on niitä vapaaehtoisia, niin ei se sielukaan ihan kaikessa niin fiksu ole. Tai tavallaan, että se tekee tulkintoja, että okei, tuolla on nyt. Tuolla tapahtuu jossain alemmassa polariteettitasossa jotain sellaista, joka olisi tarpeen niin kuin korjata tai tehdä niin kuin muutos sinne. Toisaalta minusta tuntuu, että se tapahtuu. Siinä on paljon rakkautta kyllä niin kuin mukana. Mutta siinä on myöskin vähän semmoinen, niin että pimeys, itsekkyys, pahuus, kadotus huono juttu, se, se pitäisi niin kuin vapauttaa tai saada ihmiset vapaaksi siitä ja se, se tekee sen, että se, se tietoisuus, joka sinne niin kuin sukeltaa sitten, niin se tavallaan, se ottaa ikään kuin tehtävän ja se tehtävä alkaa, alkaa niin kuin hallita sua ja se on osittain ehkä jopa niin kuin ohjelmoitukin tai sitä on voitu vahvistaa sitten täällä maan päällä ja täällä on myöskin myöskin sellaisia olentoja tai tietoisuuksia ollut inkarnoituneena, jotka on, on ollut sillä pimeällä polulla aika pitkään. Ne on erittäin niin kuin älykkäitä ja ne on nähnyt ihan tasan tarkkaan näitä niin kuin vapaaehtoisia, näitä kirkkaita sieluja, joita tänne syntyä on inkarnoitunut ja niitä on kyllä niin kuin ihan urakalla sitten yritetty murtaa ja rikkoa tavallaan sitä, sitä niin tietoisuutta Lähes aina siinä on onnistuttukin sitten ennen pitkää. Ja, ja se, mit, miten mä koen sen myöskin, että siinä on ollut se että tavallaan sitä sellaisen yksilön kokemusta sielusta tai kirkkaudesta tai valosta, niin sitä ei voi täysin pois pyyhkiä. Mutta siihen on ajettukin tavallaan vahvistettu sitä, että Aa, sun tehtävä, sä oot valon soturi, sun tehtävä on taistella pimeyttä vastaan, sun tehtävä on poistaa pimeys täältä, ja se, se tekee sen, että sä ohjelmoidut siihen niin kuin, taistelumoodiin, ja sitten samalla sä syötät sieltä niin kuin, sitä, sä syötät sun elämän energiaa, koska sä oot niin hiton, kirkas ja vahva, mutta sä pistät tavallaan, sä pidät sen yin-yang-pyörän niin pyörimässä, ja se on, se on erittäin nerokasta niinku puolelta, koska ne tietää, että Taistelemalla tämä, tämä peli ei lopu koskaan ja sitä ne itse asiassa toivoakin itseasiassa jopa. Että se loppuu sillä, että okei, joo, mä päästän kädet irti nyt tästä pyörästä, että katsotaan mitä tapahtuu. Joo, tuolla on ihmisiä, tuolla on sieluja, näennäisesti ne menee elämä elämältä tuhoon, mutta ne on niitä, ne on niitä kuoria. Että tavallaan mikään, mikään aito, mikään pysyvä ei tuhoudu eikä katoa. Ja se on just se, että okei, että mä astun, astun, laajemmalle siitä, siitä polariteettikentästä, että joo, toi, toi ihminen tryppää itsensä tärviällä, mutta tota, mä, voin, mä, voin, tarjota sille apua, jos se oikeasti haluaa ottaa sitä vastaan, mutta mä en ota siitä niin ristiä kantaakseni, vaan se, että ja tämä on tavallaan sen, niin se, se, ristiriita ja se haasteellisuus tässä, niin kuin, että, kuinka kestää toisten ihmisten kärsimystä, koska se, se että sä, sä et niin kuin kylmetä itseäsi, mutta myöskin niin ymmärrät, että okei, okay, joo, nyt, nyt mä oon tehnyt tarpeeksi, ja nyt up yours niin sanotusti, että se on, se on nyt niin kuin sun, sun niin kuin käsissä, että miten, miten sä elämässä niin kuin vedät. Joo, ky kyllä ihan Antti, juttelet niin kuin taas kerran mun juttuja, että toi on se ymmärrys, mikä mulle on juuri tullut, eli, eli juuri se, että mä en voi niin muuttaa tavallaan kenenkään toisen polkua, ja, ja, se, että mun täytyy hyväksyä se, mutta se on juuri myös toi taistelun lopettaminen, se, on, se on niin, niin tärkeetä, kun mä välillä vähän tunnen oloni silleen kellosepäksi, että mä katsoin sitä niin kuin ydinongelmaa, joka on se, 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 erillisyys ja se reaktiivisuus ja kaikki tämä, että, että kun me vaan voitaisiin niin kuin olla siinä niin kuin rauhan ja armon tilassa, siinä elämän pyhässä tilassa ja, ja silti niinku piirtäen terveesti omat rajamme ilman taistelua. Että eihän meidän tarvitse mihinkään älyttömyyteen suostua ja, ja, meillä on kaikki oikeus piirtää omat rajamme, että Äh, tässäkin kun katsoin tätä 2020 lukua ja sekaisin olevaa maailmaa, niin jotenkin silleen ihan semmoisen rauhan tilan kautta pystyisi monessa kohtaa löytämään niinku ratkaisuita asioihin. Niin se on jotenkin mulla se, se itsellä, että ei tätä vastaan tarvitse taistella, vaan lakkaa suostumasta asioihin, jotka ei ole oikein ja keskity siihen niinku itses kehittämiseen, siihen omaan niinku paranemiseen ja vapautumiseen ja muuhun. niin Kyllä tästä niinku ihan hyvä tulee. Joo. Ja mä, mä huomaan itsessäni sellaisen vielä ohjelmoinnin, miksi käytin, elvistelen sanaa vielä, huomaan itsessäni ohjelmoinnin, yhden ohjelmoinnin, on se, että ää, tietyllä se, se on niin kuin tuohon radikaaliin niin kuin anteeksi antoon, mutta just tähän, ää, koetko syyllisyyttä siitä, jos sä et auta tai jos sä et tempaudu, mitä mä sanon? Koetko syyllisyyttä siitä, että et koe syyllisyyttä? <laughs> Saat se kiinni. Oliko se kysymys mulle? Tuota, mm. Joo, siis ja, tavallaan siis se, joo. että, että se, se, on niin kuin, se on niin radikaali ajatus muun mielestä myöskin se, että okei, että mä voin vapautua tai mulla on oikeus myöskin nostaa ikään kuin kädet irti tästä, että, että tämä peli saa pyöriä täällä. Ja siihen mä huomaan niin itselläni, että siihen löytyy se ohjelmointi, että ei, sun pitäisi, sun pitäisi kantaa huolta, sun pitäisi ratkaista tämä. Sä et voi niin kuin, ikään kuin, sä pakenet, jos sä, tai sä luovutat, jos sä päästät niin kuin, irti, jos et sä tempaudutkaan siihen, niin siihen niin hyvä-paha-asetelmaan. Kyllä, kyllä mä saan kiinni. Mä, mä en koe tällä hetkellä käyväni tuosta niin huonoa omatuntoa, että niin... Semmoinen, minkä mä tunnistin ihan selvästi tuossa niin ehkä tuon 2020-luvun myötä, koska mä oon paljon enemmän semmoinen niin henkisen tien kulkija, että en mä oo ikinä ajatellut alkaa miksikään niin yhteiskunta aktiiviksi tai muuta, että ei oo niin ikinä oikeastaan kutsunut mua sellainen polku. Vaikka kuitenkin niin mä, mä, mä tiedän sen niin yhteisistä asioista, huolenpitämiseen ja muuta, mutta siinä mulla tuli semmonen käännekohta, että mä olin vähän niin pelastamassa oman perseeni niin sanotusti ja niin, niin kuin läheiset, semmoinen, että en, en, mä tätä maailmaa voi muuttaa. Mutta siinä mulla tuli semmoinen, että mua niin kuin kutsuttiin tosi voimakkaasti niin kuin puhumaan asioista kollektiivisella tasolla. Ja mä olin silleen, että kun mä en haluaisi, että mä en millään niinku haluaisi lähteä tähän. Mutta siitä tuli semmoinen ihan siis, se oli ihan kammottava se olo niin kuin sisällä. Mitenhän mä sitä kuvaisin? Siis vähän niin kuin olisit niin lähössä ja laskemassa sitä pelastusvenettä ja silleen, että ei, ei, kuulu mulle tämä mikään. Ja sitten mä hiissaan se ylös ja ei hemmetti, mä menen tuonne salonkiin. Tämä uppoo tämä paatti, tämä uppoo tämä paatti, tulkaa pelastaa. Niin ei tullut mitään siitä niin kuin, itsensä pelastamisesta. Sitten tuli kuitenkin joku semmonen, että, että tavallaan täytyy niin kuin, alkaa toimimaan aktiivisesti, vaikka mä en millään halunnut sitä. En olisi millään jaksanut. Joo. Mä, mä kunnioitan tota ihan älyttömästi ja mä ymmärrän ton. Ja se, man's got to do what man's got to do, Sille, silleen se menee. Että, läh, läh, mulle on ehkä ollut problemaattista sitten, että mun ystävissä tai, tai facebook kavereissa on, on ihmisiä, jotka on hyvin, hyvin niinku henkeä ja veren siellä barrikaadeilla niin sanotusti. Ja tota, sitten on helposti tulee, että no, no pitäisikö munkin tai mitä mun pitäisi nyt sanoa tästä asiasta tai mikä mun näkemys on ja, ja niin edespäin. Ja, ja tota, itse mä oon niinku huolissani omakohtaisesti siitä, että ei tavallaan lukittaudu johonkin semmoiseen jonkun haarniskan sisälle, että nyt, nyt tässä niinku toimitaan näin. Että et siitä tulee semmoista niinku, että se missio tavallaan kaappaa sut. Siitä, siitä, ehkä mulla on niin kysymys, että okei. Ja, ja, just se, niin se, se että en mä tiedä. Mä oon tähän sielu ikään nähnyt aika, en nyt maalaa maala piruja seinälle, mutta aika monen sivilisaation nousevan ja tuhoutuvan, niin tulee myös vähän semmoinen että tietty etäisyys siihen, että no joo, tämä tota, pyörä pyörii näin. Planeetat vaihtuu ja, ja sivilisaatiot vaihtuu polariteetti pysyy ja se on se kokemuskenttä, missä, missä niin kuin sielut eri vaiheessa kokee ja ilmentää ja luo asioita. Ja ehkä se jossain vaiheessa sitten joku kollektiivi sieltä niin kuin nousee ja muuntuu, muuntuu niin kuin harmonisemmaksi. Hyvä niin, mutta että en pidätä henkeäni niin sen, <laughs> sitä odotellessa niin sanotusti, että tekee se oman niin kuin osansa ja mikä nyt milloinkin resonoi ja <laughs> mitä suusta pääsee ulos. Niin Mulla on hyvin vastaava lähestyminen, siis suorastaan lakooninen lähestyminen monessa kohtaa huomaan, että hyvin samanlainen, että sitten mä ehkä koen, että ne ihmiset, jotka on parrikaadeilla, niin ehkä niiden sielumatkaa on tutkia myös sitä parrikaadeilla olemista ja sitä, että se on heillä semmoinen akuutti, kun mä näen jotenkin, että tässä on niin monta eri tehtävää, jotka on kaikki ihan täysin oikeita. Et, et mä myös näen, että jos me ollaan niin kuin kollektiivisella tietoisuuden tasolla niin matkaamassa semmoista jonkinlaista kollektiivista ylösnousemusprosessia tai tietoisuuden muutosta kohti, niin joidenkin tehtävä on oikeasti laittaa ne somet ja telkkarit ja kaikki muut kiinni ja sitten vaikka olla siellä meditaatiossa ja nostaa sitä värähdettä ja joku on tuolla parrikaadeilla ja me tehdään omanlaisiamme juttuja ja kaikki on kuitenkin niin kuin mun mielestä niin kuin oikeassa paikassa, että... Ei, ei, ole yhtä, yhtä ainoa oikeaa paikkaa mun mielestä tässä niin kuin kokonaisuudessa. Ei olekaan, ja se, onkin, se on viisauden alku, alku myöntää se, että tota, näitä polkuja on niin monenlaisia, ja, ja kaikki, kaikki, on ihan yhtä oikeita polkuja, ja on se sitten minkä värinen lippu tahansa, minkä alla sitten marssii tai on marssi, mutta. niin Nämä ovat vain Juuri näin, juuri näin. Mä, mä kurkkaan tuossa kelloon, me ollaan tuommoinen vähän ja pari tuntia tässä juteltu, mutta mä haluaisin yhden ison jutun vielä tässä niin kun nostaa sun kanssa, koska tota, puhutaanko vähän tästä energiatyöskentelystä ja energiahoidosta? Puhutaan yleisemmälläkin tasolla, mutta sulla on siis, sulla on oma menetelmä, Celestial Aura Healing. Haluatko Antti kertoa, minkälainen menetelmä toi on ja mistä se lähti syntymään ja miten sä päädyit tällä menetelmällä hoitamaan ihmisiä ja totta kai, että mitä siinä tapahtuu. No nyt tuli kymmenen kysymystä putkeen. <lopituksella> no se on ihan, se on hävettävän yksinkertainen menetelmä ja jos mä rakenna jostain häpeää tai leikkisesti häpeäisin jotain, niin mua, mua hävettää, että mä, mä oon niinkin yksinkertaisen jutun jotenkin leibelöinyt <tulee> tuotteistanut, mutta tota, aah, kysymys oikeastaan siitä, siinä on siitä, että avataan sydämestä täältä sydänkeskuksesta tästä ihmisyydestä, avataan kaikki energiakeskukset, avataan yhteys suoraan, niin suoraan kuin mahdollista. Ilman mitään välittäjiä, ilman välikäsiä, ilman oppaita, ilman mestareita, ilman Jeesuksia, ilman arkkienkeleitä tai muita. Yhteys siihen sielu, sieluolemukseen ja sitä kautta sinne alkulähteeseen. Ja sitten myös yhtä lailla yhteys äitimaahan. Eli avaudutaan kanavaksi. Eli kun olen sieltä Imatralta kotoisin, niin mä käytän tämmöistä vertauskuvaa, että henkinen Imatran koski, eli saadaan, saadaan, se kokonaisvirtaus niin auki kuin mahdollista, ja sitten alkaa, alkaa, yleensä tapahtua aika, aika mielenkiintoisia avautumisia energeettisesti, kehollisesti, fyysisestikin, ja äh, tämä homma lähti mulla tässä, tässä suhteessa mä näen tämän koronan erittäin siunauksellisena, koska mä tein pääsääntöisesti sitä ennen, mun energiahoidot oli lähihoitoja, eli olin siinä puolen metrin, ehkä metrin maksimissaan etäisyydellä hoidettavasta ja kosketushoitoja tai tai silleen vähän parikymmentä senttiä kädet irti fyysisestä kehosta ja työskentelin siinä fyysisen kehon, tunnekehon, eetterikehon ää, taajuudella, laajuudella. Ja sitten kun tuli tämä kyrönä, plyrönä, niin näähän hävisi kaikki nämä lähihoitoasiakkaat ja tuli sellainen ihmeellinen asia tullut tietoisuuteen kuin Zoom, <laughs> eli tämmöiset etä, etävideoyhteydet ja tota, niitähän mä sitten aloin tekemään ja, ja tota, ei varmaan montaa hoitoa mennykkää, kun aloinkin huomata, että hei, mähän, mähän aistin tässä ihmisessä nyt, mä näen sen aurakentän, kun ensinnäkin oli tullut niin kuin fyysistä etäisyyttä paljon enemmän kuin se pari metri, että ne oli pari sataa kilometriäkin saatto olla, niin mä rupesin aistiin ja näkemään siellä aurakentässä erilaisia niin kuin vaurioita ja rupesin niitä tutkimaan ja ja kyllä mulla silloin oli jo tämä, kokonaisvirtaus, kyllä mä sitä hoidossa käytin, mutta silloin myöskin hoidettavat, ne oli aina pitkällään ja ne vaipu semmoiseen horrokseen, ja, mikä on tietysti kauhean kivaa itse olla hoidettavana, mutta nyt, nyt, ensinnäkin fyysisesti hoidettava oli istuma-asennossa. Ja se energia aktivoituu ihan eri lailla, kun me tehdään vaikka meditaatiota istualteen tai jos me ollaan ää, pitkäkseen. Ja tosissaan siellä mä aloin havaita kaikenlaisia ihmeellisiä juttuja siellä auron niin kuin ulkokehällä. Siellä oli ulkokuorassa kaikenlaisia säröjä ja vaurioita ja niitä mä sitten tutkin ja sieltä niitä vapautun ja, ja tota, siellä tapahtui tosi nopeita semmoisia niin Mä havaitsin vähän semmoisia niin mustia särölinjoja, halkeemia, jotka oli täynnä semmoista niin kuin pikimäistä niin kuin energiaa ja ja sitten sieltä jossain vaiheessa hoitoa vaan niin kuin humps hävisi mä olin niin kuin hirveän vaikuttunut, että wow, onpas, onpas hieno juttu ja hoidettavat koki aika voimakkaita myös niin kuin vapautumisen tunteita. Ja mä olin kauhean tyytyväinen, että nyt, nyt on jotain uutta ja sitten mä välin mietin, että mihinköhän ne niin kuin häviää ne, ne jutut sitten, koska se oli vähän silleen, vähän kuin sä olisit jossain avaruussukkulassa ja sulle tulee saat avaruudessa ja Runkoon tulee reikä ja kaikki tempautuu sinne niin kuin avaruuteen. Sitten mä aloin haistimaan se, että ei hitto, että tämä ihminen, sen aurakenttä, ensinnäkin se on paljon isompi, mitä, mitä näissä niin kuin perinteisesti kirjoissa puhutaan. Ne oli useita kymmeniä metrejä, mutta että tämä aurakenttä, että se on semmoisen, se on itse asiassa sielun sisällä. Se sielu, sieluvalo ympäröi meitä, että sä, on, sä oot niin kuin auringon sisällä siellä ja ne kaikki ne ne vauriot tai ne pohjasedimentit, mitä siellä aurakentässäkin oli niin ne, ne tempautu siihen se sieluenergia täytti ne ja tota, tässä oli tosi monta niin kuin vaihetta miten se aina niin kuin mä opin uutta ja uutta ja sitten oli yksi hoidettava oli, oli tota, mä näin, näin hänen niin kuin rintakehään tulee sellainen niinku valkoinen sellainen salama niin kuin railo joka oli täynnä valoa. Sitten mä niin kuin ihmettelin, että mikä tämä on. Ja vähän aikaa sitten ja sitten tuli niin kuin ymmärrys, että tämä ihminen, hän on vapauttanut sen, hän on käsitellyt sen, sen traumapolun, joka hänellä siinä oli, ja se on täyttynyt sillä sielunvalolla. Ja sitten tulee, että wow, että itse asiassa meidän niin kuin kenttä mitä valaistuneempi se on, se on täynnä niin kuin valaistuneita arpia. Kun mä aina niin kuin mietin, että okei, täällä on tämmöisiä vaurioita, että nämä täytyy jotenkin niin kuin putsata ja palauttaa ikään kuin neitseelliseen tilaan. Niin sitten ei ollutkaan kysymys, vaan se, että ne on, ne on kokemuksen myötä tulleita. Me kannetaan sitä niin kuin sieluhistoriassa ja siinä niin kuin omassa aurakentässä ja tällä tämä niin kuin laajeni ja eteni ja kasvoi ja kasvoi. Ja nyt tämä on vähän niin kuin hassusti mennyt silleen, että mä en itse asiassa kauhean paljon enää siellä aurakentässä toimi, vaan mä, toimin aika paljon siellä hermostossa, sisäelimissä, hyvin tavallaan niin kuin fyysisesti. Että käytännössä mä menen siinä hoitosessiossa, niin mä tuun sen ihmisen nahkoihin ja mä Välillä mä tunnen tosi vahvasti omalla kehollani, että okei, nyt, nyt avataan vaikka napatsakraa, niin mulla alkaa oma vatsa kramppaamaan. Se voi mennä tosi niin kuin, ihan niin kuin kippuraan ja, ja tota, mä saatan yskiä ja puuhkua ja puhista ja puran tavallaan. Mä autan niin kuin omalla, omalla järjestelmällä. Niin sitä, mä vähän niin kuin urheiluvalmentaja, joka juoksee siinä vierellä tai, tai joku katalyytti jossain kemiallisessa niin kuin prosessissa. Sitten sit mä pyrin myöskin hyvin tarkkaan niin kuin kuvailemaan, että mitä mä aistin siellä, että ne voi olla niitä näkyjä, näkymiä, mutta et se, että tärkeintä, että mikä tunne sieltä tulee ja sen mä pyrin niin kuin sanallistamaan ja se usein auttaa sitä hoidettavaa, että joo ja se lähtee niin kuin purkautumaan ja nämä sessiot on, voi olla hyvin keskustelevia, että nämä ei ole mitenkään missään pyhässä transsitilassa niin sanotusti, vaan että kun se hoito lähtee käyntiin, me saadaan se tarpeeksi iso sielullinen virtaus sille hoidettavalle, niin se voi olla hyvin keskustelevaa ja sitä mä toivonkin, että se on, siinä ei ole niin kuin lääkäri ja potilas, vaan siinä että me tehdään yhdessä sitä, se on, se on niin kuin tosi tärkeä siinä ja voidaan käsitellä ihan niin kuin laidasta laittaa asioita, voi olla parisuhteeseen liittyvä ihmissuhteisiin tai työhön tai sitten se voi olla regressiivistä toimintaa tai katsotaan lyyräjuttuja tai jotain rakojuttuja tai muuta, että lukkiutuneita ohjelmointa ja ajatuksia alitajuntaan hyvin niin kuin mikrokosmoksesta makrokosmokseen, että se on tosi jännä, jännä niin kuin työskentelytapa. Ja sitten siinä se on, se on ihan hem, hemmetin niin kuin yksinkertainen juttu. Ja mua jännitti hirveästi, kun se, se lähti se homma silloin 20 tai 21 vuonna, näitä aikoja suurin piirtein. Kun mulle tuli tosi vahva intuuti, että mun täytyy alkaa opettaa tätä myöskin. Mä olin aikaisemmin opettanut intuivista parantamista, kyllä. Mutta mä pelkäsen sitä, että mitä jos tämä on mun oma juttu, että voiko tätä ikään kuin... Voiko toisia opettaa tähän ja sitten siihen, kyllä se, se lähti niin kun, mä olen useita kymmeniä ihmisiä niin kun opettanut tähän metodiin niin sanotusti, niin kyllä se oikeastaan kaikilla toimii ja se, se, se hienous mun mielestä on siinä, että jokainen voi muokata sitä oman näköiseksi, että mä, mä en halua edes tehdä jotain niin kuin kivitauluun hakattuja sääntöjä, että tämä on nyt se traditio ja sinun tulee kantaa tätä, tämä tulee säilyä 5000 vuotta eteenpäin. Että se on ihan, ihan bullshit. Että, että, se pysyy elävänä just sen takia, että kuuntelee sitä omaa ohjausta ja oppii koko ajan uutta. Ja se, miten mä nykyisin toimin, se on ihan aika eri, mitä mä silloin vaikka kolme vuotta sitten tein. Niin tämä nyt niin kuulostaa jotenkin, kun mä sua tuossa kuuntelin ja sitten silleen samaan aikaan niin näen noita mielenkuvia, niin siinä vähän niin kuin se koko sielun rakenne, se ihmisen rakenne niin kuin aukeaa. Joo. Et, et, et siis siinä tulee se, että siellä tosiaan on se historia, mutta sit on myös niinku ihan tää, niinku tavallaan nämä ohjelmoinnit ja nämä kytkennät, mitkä on tällä hetkellä täällä kehossa. Et vähän niin kuin kello seppä avaa sen, niinku, että tämä on tämmöinen tämä rakenne niinku Joo. täällä. Ja sitten sit sinun mä sitä selitän myös silleen, että mä oon vähän niin kuin tulkki myöskin, että se hoidettava ikään kuin tuo tarjottimella, että täällä on tällaisia juttuja, ja sitten mä niinku kerron, kerron, siitä, mitä mä havaitsen. Ja Seuraava hoitokerta voi olla ihan erilainen, vaikka sama ihminen kyseessä. Että se on niin kuin, että siinä ei ole sellaista välttämättä niin kuin tiettyä tapaa niin kuin mennä. Totta kai siinä on perusprosessi, millä niin kuin edetään siinä, mutta että se, että mitä sieltä nousee, niin se on, se on täysin niin kuin sen, sen hoidettavan oma agenda niin sanotusti. Että mitä siellä on valmis tulee esiin. Ja se voi olla, ne voi olla lapsuuden juttuja, ne voi olla sieltä jostain, lyyrältä tai muualta, että, että tässä, tässä tulee oikeastaan myös se ajan, ajan harha siis siinä mielessä, että regressiivisesti on ihan sama, että käsitelläänkö me jotain, mikä oli viisi minuuttia sitten tai 50 vuotta tai 500 000 vuotta sitten, niin se, sillä ei ole niin väli. Joo, juuri näin, juuri näin. Tota, mä voisin totta kai kysyä, millä fiiliksillä sä oot Antti seurannut tässä tätä keskustelua, mitä on käyty kaikkien näiden niin kuin, energiahoitojen ja muiden ympärillä, tai, tai ehkä mä kysyn sillä tavalla, kun tässä on tosi paljon tätä henkimaailmaa ja kaikkia niin kuin, positiivisia ja negatiivisia taajuuksia myös tuotu esille, niin miten sä koet niin kuin esimerkiksi, kun ihminen avaa niin kuin, omaa energiajärjestelmää hoidossa, niin onko siinä semmoinen vaara, että sinne voi siirtyä jotain, mikä siihen ihmiseen ei kuulu, tai niin kun... tällaisia, niin kun, kun on näitä huolenaiheita, että mä voin vaikka jonkun tumman entiteetin saada energiakenttää, niin energiahoidon myötä tai muuta, niin millä fiiliksillä sä itse kattelet tätä keskustelua, mitä tässä on käyty niin viimeisen parin kuukauden, kolmen kuukauden aikana? Joo, siis aihe on, no en tiedä onko se nyt no, on se tavallaan tärkeä. Ja herättää tietysti varmasti ihmisissä monenlaisia ajatuksia, tunteita ja reaktioita vähän suuntaan ja toiseen ja, ja tietenkin energiahoitajissa myös. Tavallaan joo, ris, riskit, riskejä on. Sitten tulee myöskin, että el elämä on yhtä riskiä myöskin tietyllä lailla. Et, et mulla on vähän, en, en mä niinku kevyesti suhtaudu tähän asiaan, mutta myöskin sellainen, että joo, tuolla ihmiset viettää viikonloppuiltoja baareissa, jossa on ihan helvetin matalat energiat. Ja sitten sit ne on huolissaan, että jostain energiahoidosta tulee jotain... Niin kun, ei välttämättä samat ihmiset, mutta tota, miten hän tätä koettaisiin nyt pakertua? No, ensinnäkin mä näen yksinkertaistetusti tämän meidän energiajärjestelmän tai aurakentän. Se on vähän niin kuin talo. Ja tota, voi olla, että siellä on joku kellarin ikkuna jäänyt kesällä vähän yöksi raolle ja aamulla herättää vähän niin kuin kämppä täynnä hyttysiä. Niin tota, Joo, se on hyvä niin kuin puhdistaa se, se sisätila, puhdistaa se kenttä, mutta olisi hyvä myös löytää se tavallaan se reitti, että mistä, mistä nyt on jotain, ikään kuin on kutsuttu sisään. Mä, mä en kauhean paljon tykkää ajatuksesta, että, tai että ruokitaan sellaista, että niin ulkoa päin tuleva ikään kuin hyökkäys, ikään kuin viattoman kimppuun hyökättäisiin, koska lähes aina on kysymys siitä, että tällä vaikka hyökkäyksen kohteeksi joutuneella, jos nyt tämmöisestä puhutaan, niin mikä, mikä hänessä on joko niin rikki tai mikä hänessä ikään kuin kutsuu sen, avaa sen niin kuin oven vähän raolleen. Ja se ei ole kauhean kiva juttu näitä lähtee penkomaan, koska on helpompi asettautua semmoiseen niin uhrirooliin ja okei, että mulla on tämmöinen ongelma, Mä marssin jonkun hoitajan pakeelle ja putsaatte ja, ja kiitos ja hei, mä oon kauhean tyytyväinen. Mun ei niinku ikään kuin itse tarvi tehdä mitään. No, aina, aina se ei ole niinku niin yksinkertaista. Ja tota tota. Mä muistan yhden hoidettavan, jolla oli ihan aktuaalisia kokemuksia, tämmöisiä niinku abduktiosieppauskokemuksia. Nämä pienet harmaat oli häntä niin kuin nuorempana sijapannujaa ja tota, aika, aika hirveän isoja pelkoja oli siitä, ymmärrettävästi. Me lähdettiin työskentelemään tätä just Celestial Sessiossa ja hyvin nopeasti mua vietiin ja mä vein sitten tämän ihmisen, että hei sun sieluhistoriassa on, että mä näen sut tällaisena, että sä oot joskus ollut osa sitä sivilisaatiota ja se sivilisaatio on suurissa vaikeuksissa tälläkin hetkellä, että niiden se biologinen järjestelmä on kuolemassa, että ne kaipaa hirveän epätoivoisesti geneettistä niin kuin apua siihen. Ja sä oot lähtenyt siitä, siitä yhteisöstä inkarnoitumaan eri paikkoihin ja sulla on ollut, sä oot antanut luvan, että sun kehoa tai että sä, sä haluat auttaa, auttaa tavallaan löytämään vaikka geneettisen ratkaisun siihen, että se, ja se genetiikka siellä saataisiin niin korjattua. Ja tämä tuli, siinä tuli tosi iso rakkaus, vaikka nämä, nämä harmaat, heillä on ihan erilainen niin kuin se tunnekeho, että se ei ole sillä lailla. Ne on enemmän vähän niin kuin muurahaisia siis sille, jos ajateltaisiin niin kuin maan, maan eliöistä Mutta tällä ihmisellä oli tosi suuri rakkaus sitä, sitä rotua kohtaan. Ja nyt sitten tietysti ihmiskehossa, niin ei hän tietenkään muistanut mitään tällaista. Ja sitten ihmettelee, että tulee tämmöinen niin hyökkäys, jota hän ei päivätajunnassa missään nimessä haluaisi, mutta että sitten löytyy tämä ymmärrys ja se, se, vapautus ja pelko sieltä tosi, tosi niin kuin radikaalisti. No, tämä ei nyt ihan suoraan niin liity tuohon energiahoitoon tai tämmöisiin niin kuin negatiivisiin voimiin, tai no joo, konkreettisesti ehkä liittyy joo, mutta tota, itse mä niin näen tässä ää, et on, on ihmisiä, jotka on epätasapainoisia, joilla se mielentasapaino ei ole niin kondiksessa ja heillä saattaa olla hirveän iso veto just kaikkeen tämmöiseen astraalimatkailuun tai, tai on erilaiset päihteet tai tajuntaa laajentavat jutut. Ja tota, eikä niistä mitään, mutta kun se, se oman elämän hallinta tai omien pelkojen kanssa työskentely ei ole vielä ihan kondiksessa niin se on tosi hallitsematonta myöskin se avautuminen, ja silloin, silloin valitettavasti se kenttä kyllä täytyy kaikenlaisesta niin kuin mönkiästä niin sanotusti. Ja mulla on muutama tämmöinen niin huumeaddikti ollut, ollut hoidettavana, ymmärrettävästi he kauhean innoissaan niin rynnin niin kuin suurin, suurin joukko nyt minun niin kuin asiakkaaksi, mutta muutama, muutama on ollut, jotka on niin kuin halunnut, vapautua tavallaan siitä, siitä kehästä, jossa he on. Ja, ja toisen näistä muistan, menin siihen hänen, hänen niin kuin energiakenttään, niin se oli kyllä aika villi, siis todella holtiton siis se, se energia. Ja mä kuvaan silleen, että jos sulla olisi seitsemän hula-hula-vannetta, jotka jokainen on vähän epäkeskoja, ja ne kaikki pyörii niin kuin eri, eri aikaan sun ympärillä. Ja se oli niin kuin sellainen olotila, ja niin kuin, että... Et mitä mä pystyn tälle ihmiselle niinku tekemään, ja sitten vaan löytää sitä keskilinjaa, ja kyllä me saatiin sen vähän niinku rauhoittumaan, ja, ja pikkasen päästiin siinä niinku eteenpäin, mutta tota, ei hänkään sitten kauhean innoissaan ymmärrettävästi rahallisesti, ja muutenkaan sitten, kun siinä heti tullut semmoista suurta läpimurtoa, niin sitten ollu ollut jatkamassa niitä hoitoja, että en, en tiedä mitä hänelle kuuluu, mutta tota, selkeä, selkeä niin kuin ihan semmoinen käsin kosketeltava esimerkki siitä, että miltä, miltä sellaisen ihmisen energiakeho tuntuu, joka, jossa on paljon vaikka ylimääräisiä tekijöitä, mutta sitten se, se ehkä se kysymys, mitä sä esitit tai, tai olit esittämässä, että et voiko energiahoitaja tuoda siihen niin hoidettavaan tietämättä jotain negatiivista. A Aattelitko tällaista? I ihan, ihan kaikin tavoin, kun tässä on tätä kes keskustelua vaan käyty, niin vastaan vaikka tuohonkin, että Joo. näetkö että semmoinen on mahdollista, vai onko se aina siitä niin kuin hoidettavasta tai vastaanottajasta ja, no, ja sen siis onhan se... kiinni? No, no siis onhan se symbioottinen tilanne, siis että kyllä, kyllä hoitajakin voi, Ky Ky kyllä se voi <tosivut> jos nyt ihan, ihan niin kuin suoraan sanotaan. Mutta tota, en mä näe sitä isona niin ongelmana, että pääs pääsääntöisesti, tai mistä mä tiedän, mä kaikkia Suomen tai maailman energiahoitajia tunne, mutta tota, mun mielestä se etiikka pääsääntöisesti on tosi korkealla ja ihmiset on, Luontaisesti yleensä ketkä hakeutuu energiahoittajaksi, niin ne on ensinnäkin hyvin empaattisia, hyvin myötätuntoisia ihmisiä. Heillä voi olla vähän niin kuin suurempi työmaa just niiden omien rajojen laittamisen kanssa, mutta että he, on, he haluaa hyvää toisille ihmisille. Ja siinä mielessä en usko, että sieltä heti kauhean mitään niin kuin negatiivisia voimia pääsee läpi. Mutta se, että osa, osa parantajista on, vähän niin kuin kilttejä, kympin tyttöjä, anteeksi nyt kaikki kiltit kympin tytöt, mutta että mä näen suurimman, suurimman ongelman tai haasteen oikeastaan ihmisyydessä on se perkeleen auktoriteettiuskoisuus. Eli että on käyty joku koulutus tai otettu joku vihkimys tai joku, ja sitten sit tavallaan helposti pistetään se oman sydämen ohjaus niin sivuun, ja nyt, nyt mä teen niin kuin tämän formaatin mukaan. Ja näistä formaateista ja erilaisista tähtivihkimyksistä ja muista, niin niissä mä itse olen aika ehkä ylihygieeninen tällä hetkellä, että mulle ei niin kuin enää mitkään kultaiset symbolit ja kaikki, kaikki semmoinen Egyptin jumalattaret ja muut niin kuin on sille, että, että antaa olla, että siellä, et se on kaunista niin kuin fasadia, mutta että on hyvä katsoa tavallaan, että mitä on niiden iisiksiän ja muiden niin kuin, takana. Onko se sitä, mitä sulle on myyty tai näytetty, että on joku tämmöinen arkkienkeli, tjigael tai joku muu, että se näyttää niin kuin kirkkaalta ja se on kirkas ja muu, mutta tota, sulla on, meillä on kaikilla aina niin kuin mahdollisuus katsoa, että kysyä, että ootko sä sitä, mitä sä väität olevasi. Että tavallaan mikä on sen energian takana, löytyykö sieltä, sieltä se alkulähteen niin elävä energia ja aina ei välttämättä löydy. Eikä siinä välttämättä, ei siinä tapahdu mitään demonisen niin pahaa, ei välttämättä voi tapahtua hirveän paljon hyviä asioita. Mutta itse, itse mä oon niin sillä linjalla, että okei, että kaikki, kaikki välittäjät hitto on tästä näe, miksi. Nyt vähän niin kuin ylpeästi sanoin, että miksi mä tarvisin jonkun arkkienkelin tähän väliin. Koska mulla on kokemus siitä lähteestä ja mun ymmärryksen mukaan, mikään energia ei voi olla muualta kuin sieltä lähteestä. Niin Minkä takia se arkkienkelin edustama tietoisuus tai energia olisi jotenkin parempi kuin mun oma tai, tai etenkin se hoidettavan oma. niin Tämä on niin kuin se juttu mulle. Joo, ky kyllä mä niinku hyvin, hy hyvin samantyyllisesti ajattelen, mitä sä tuossa niinku tiivistit Joo. noita. Ja sitten jotenkin niinku ehkä siinä ää, just energiatyöskentelyssä, niin se on aika tärkeä se ihmisen niinku oma, oma energia, että mikä se on se käyttöväline, millä sä oot lähdössä niinku, joko vastaan ottaan hoitoa tai lähdös vaikka tekeen jotain meditaation menetelmää tai mitä tahansa, niin se juuri, että et minkälainen se on se sun, sun kenttä ja minkälainen maadotus sulla on. Ja mun mielestä tuossa Joo. aika hyvin sanoitkin, että jos sieltä vaikka niin kuin se maadotus puuttuu ja se on vähän semmoinen all over se energiakenttä ja, ja kovin avoin, niin kyllähän siinä sitten yhtä sun toista energiaa voi, niin kuin, tai varsinkin, että on niin herkkä aistimaan niitä. Mutta niin tuota jotenkin, mä se on jännä, sitä maadotusta on, niin kuin, ja mä sitä omissa meditaatioissakin jotenkin silleen, että mitä syvempi toi yhteys, niin sitä helpompi myös sitten päästä sinne korkeampaan värähteeseen. vähän niin kuin, että se on semmoinen linja, joka menee meidän Joo, läpi. Kyllä. Jos voisi ajatella että meidän kehon läpi, niin tuolta niin ylhäältä koko tämä energiajärjestelmä ja tuonne niin maan ytimeen, että sitä ei saisi unohtaa tavallaan, sitä maadotusta sitten. Kuitenkaan. Joo, ei, ei, missään nimessä. Että se... aikoinaan törmäsin paljon niin kuin, ihmisiin, jotka, jotka meditoi esimerkiksi itsekseen hyvin paljon ja halusi saavuttaa semmoisia korkeampia ekstaattisia niinku kokemuksia. Ja mulle tuli aika selväksi, että se, se energia on heillä vähän niin kuin joulupukin säkkimä Mä puhun silleen, että, että se energia tulee ylhäältä, sitten se, se, kiepahtaa tässä niinku vatsan ja sitten palaa takaisin, mutta se ei kulje sen ihmisen läpi. Ja tota, se ei vaan, kyllä se hetken aikaa toimii, mutta se, että, että kun sä antaudut, että sä oot kanava, sun kautta kulkee se kokonaisvirtaus ja se, on, se, se siitä tulee niin kuin luonnollinen osa se on monille henkisille ihmisille niin sanotusti on, on vähän niin kuin haasteellinen tämä maayhteys. Että monilla on silleen, niin kuin, että pikkasen olisi kivempi olla niin kuin vähän jalat irti tästä niin painovoiman kentästä. Mutta täällä me ollaan. <laughs> ja, joskus ohjaa just sellaista meditaatiota, vähän niin kuin sitä ikuisuus, infinity loopia, että se, se tietoisuus, se, se, kohoaa sinne ylös, mutta ihan yhtä lailla saman verran olisi hyvä saada se kiertämään täältä niin alhaalta. Et se on tasapainossa niin tämä, tota, oma oma energeettinen järjestelmä. Joo. Mut joo, ihan, ihan nopsasti vielä tähän loppuun, täytyy varmaan lopetella kohta, niin että et ne riskit oikeastaan niin kuin energiahoidossa tai koko elämässä, niin jotenkin tulee se, että se fear is the key, eli tavallaan, että mitä pelkoja sulla on. Ja se, että jotkut menetelmät, jotkut energiahoidot voi joskus olla hallitsemattomia tai, tai ne, voi, ne voi avata jotain niin, niin kuin tai en usko, että kovinkaan moni energiahoito, mutta jotkut menetelmät saattaa niin kuin repästä sinut liian niin kuin nopeasti auki. Että että nouseekin kellarista nousee jotain sellaista, jota sä et ole valmis vielä kohtaamaan, niin ne on mun mielestä niitä isompia haasteita kuin että nyt tulee, että tulee joku negatiivinen voima, niin sanotusti. Koska jos, jos se oma kenttä on suurin piirtein. Niin kuin puhdasta ja tasapainossa, niin sinne on tosi vaikea minkään ulkopuolisen päästä sisään. Mutta se, että elämän tilanteet tai kokemukset, jotka aiheuttaa pelkoa, niin sä meet, sä rikkoudut siinä osittain tai hetkellisesti ainakin sulle avautuu niin joku, joku, linja. Ja tota, tai sitten, että sulta nousee, alkaa nousta omia vanhoja pelkoja sitten pintaan. Niin. Se on tärkeää työskentelykenttä sitten. Joo, en, en voi muuta kuin, kuin jakaa jälleen kerran ihan, ihan, täysin samoja ajatuksia. Ja, ja on tuonkin, että se olisi kiva olla siellä korkeassa värähteessä. Ja se oli niin jotenkin hullun kun mä tuota, pidin just jotain ryhmämeditaatio, niin miten ruvettiin sitä maadotusta, kun se tuli vähän niin kuin ohjauksena. Että, jaa, ja te itselläkään niin kuin maailman suurin vahvuus, niin nyt sitten näköjään niin kuin todella paljon. Ja ja, ja toi, mitä sanoit tuossa, niin, kuin, niin nimenomaan toi fear is the key, että mun mielestä se on aina se, että mihin tahansa me lähdetään, on se niin kuin, ö, meditaatio, energiahoito, mikä vaan, niin se mikä se meidän niin kuin mentaalinen lähtökohta on siihen, että mä, mä näen, että jos se on niin kuin eheä, me ollaan tasapainossa, jos meillä suurin piirtein on energiajärjestelmäkin suhteellisen tasapainoinen ja muuta, niin en mä näe siinä mitään niin kuin pelättävää. Mutta oli tosi kiva niin kuin kuulla sun ajatuksia tuohon myös, koska tämä on ollut niin tapetilla tämä keskustelu ja välillä Joo. vähän, vähän ihmeissänikin olen sitä ehkä seurannut tässä. Joo, Joo ja tota, niin, en, en mä näe niin kuin isona ongelmana niin energiahoitona, siis plussia on niin paljon enemmän kuin satunnaiset jotkut, jotkut yksittäiset kokemukset niin sanotusti, jotka on, on niin sohassu jotain ja niin epätasapainoa, mutta jos nyt tämä liittyy esimerkiksi tähän niin kuin versus sitten kristinusko näihin, näihin niin näkemyksiin, niin kyllä näen sitä haasteellisempaa puolta sitten, mikä, mitä vaurioita on tullut sitten vaikka hyvin suljetuista esimerkiksi uskonnollisista yhteisöistä ja muista, niin tota aika paljon näissä energiahoidossa korjataan sitten ihmisten niinku edellisissä elämissä kokemia, kokemia niinku vaurioita, jotka länsimassa usein liittyy myös sitten kir kirkon, eri kirkkojen edustajien ja muiden niin aikaansaamiin juttuihin. Ja Kyllä. Tota, mulla, on, mulla, oli aikoinaan Facebookissa se taustakuva, että tota, Siinä oli monia erinäisiä, siinä oli äiti ammaa ja kaikkea näitä erilaisia niin kuin spiritual people niin sanotusti ja jokaisen kohdalla vaan luki että God has no religion eli Jumalalla ei ole uskontoja, ja siinä on eri, eri uskontojen edustaja on Martin Luther Kingia ja Eknaattonia ja Jeesusta ja vaikka ketään ja muuta on, on hyvä, hyvä pitää niin kuin mun mielestä ihmisten luvut ja niin kuin dogmatiikka erillään siitä, että miten kukin kukin kokee ja etsii Jumalaa tai luojaa tai, tai elämää tai, tai muuta. Näin se on. Tämä on mielestäni tosi tärkeä ja tosi hyvä viesti, viesti tuoda ihmisille tähän loppupuolelle. Tota, Tämä on vähän venähtänyt meillä juttu tuokia. Tiedän, että sun tarvii kohta lähteä perheen pariin, mutta niin tota, mä voisin tässä nyt vielä kysästä, että mitä sulla on tällä hetkellä työn alla ja nyt jos ihmiset on kiinnostunut niin kuin esimerkiksi Celestial Aura Healingistä, niin mistä sut löytää ja mistä sut tavoittaa parhaiten? Tällä hetkellä tavoittaa parhaiten sivustolta www alkulähde Alkulahde.com, Va vaatimattomasti sitten otin tuommoisen domainin. Ja, tota, ää, toinen on Magica Fest, Festival Magica on näitä tapahtumia. Nyt luultavasti kun tämä tulee ulos, niin tämä mini, mini on jo ohi, mutta tota, seuraavat sovitut Festival Magica on itse asiassa 8. ja 9. kesäkuuta Helsingissä Shantissa, joukakoulu Santissa ja sitten Karjalohjalla 26.–28. heinäkuuta, eli heinäkuun viimeinen viikonloppu. Mutta Celestial Arhealing jutut löytyy sieltä alkulähde.com ja, ja tota, jos kiinnostaa hoitoja ottaa, niin ajanvaraus löytyy sieltä ja, ja tota, seuraava healer-koulutusryhmä on tämmöinen keskiviikkoryhmä arkisin kahden viikon välein, ja alkaa 10 se on me kuuden kuukauden reissu muistaakseni. Joo, ja laitetaan noin Antin, Antin, linkit tuonne tuota videon kuvauskenttään, niin voitte sieltä myös sitten käydä tsekkaamassa Antin linkit. Ja laitetaan YouTubeen ja, ja e, tota, Celestial TV-kanavalle linkkiä kanssa tuonne, niin ihmiset voi käydä Joo, tsekkaamassa. Kiitos. Antilla on siellä paljon videoita ja Olet ollut monta kertaa niin tässä viime aikoina. Olen laittanut okay. videoita pyörimään, niin kiva ollut kokkailla. Tota, Tuleeko sulla Antti vielä jotain niin kuin ajatuksia tai mietteitä mieleen, mitä sä haluaisit niin jättää ehkä tämän podcastin katselijoille ja kuuntelijoille niin kuin vielä mietintämyssyyn tai jotain viestiä, jonka haluaisit välittää? Ehkä tässä on ajatukset nyt siihen huomiseen tuota, omaan, omaan tuota, puheenvuoroon, että miten rakkaudettomuus näkyy energiakehoissa. Ja mä vähän mietin, että miksi hitossa mä semmoisen aiheen valitsin, koska mä lähdin pohtimaan sitten, että mitä itse asiassa ra rakkaus on. Ja mä jotenkin päädyin semmoiseen, että rakkaus on itse asiassa on ykseyden kokemusta, se on ykseyttä. Ja se, miten se mulle näkyy, rakkaudettomuus, kun vaikka omassa niin kuin työssäni asiakkaiden eh, energiakentissä pyöriessä, niin siellä on erilaisia suojakerroksia, on ne sitten missä muodossa tahansa ilmenee, mutta että se jokaisesta ihmisestä mä oon löytänyt sen sielun rakkauden, mä oon löytänyt sen sydänkeskuksen kautta sen, äh, sen ihmisen ilmentämän sielullisen niin kuin kirkkauden ja lämmön ja rakkauden ja se on aina siellä ollut. Sitä ei, ei tarvitse rakentaa sinne, vaan että tämä, mun mielestä tämä matka on sitä, että me, me avataan niitä, uskalletaan avata niitä suojakuoria, pelkokuoria, mitä, mitä kaikkea meissä onkaan, niin siitä edestä pois. Että kaikki on oikeastaan jo ihan, ihan niin kuin olemassa ja hyvin ja täydellistä. Mm. Nämä on kyllä oikein, oikein kauniit päätössanat ja, ja, hyvä viesti, koska noin mäkin sen asian ihan, ihan, ehdottomasti näin, että juuri näin. Ja huomaan, että mulla kans tässä on puhe menossa, tuota kirjoitukseen vielä tälle iltaan, niin sain kyllä erittäin paljon tuota eväitä tästä meidän keskustelusta, niin isot kiitokset Antti. Kiitos. Joo, ja vielä no. ehkä, että se rakkaudettomuus on sitä, että ei ole yhteyttä siihen omaan rakkauteen, omaan sieluun. Tai se on hyvin minimaalinen, sanotaan näin. Mä en, en, en halua ruokkia sitä, että sielu olisi jossain eksyksissä kaukana, että se pitäisi lähteä niin Andromedalle etsiä sitä, vaan se on, se, se on tässä näin koko ajan. Että on vain kysymys siitä, että mi, miten mä avaan itseni tämän, tämän ihmisminuuteni sille. Kyllä, kyllä ehdottomasti. Mutta tämä on ollut hieno, hieno juttu, tuokio ja Katsojia ja kuulijoitahan voisin muistuttaa vielä tähän loppuun, että jos sä oot tykännyt tästä mun ja Antin juttutuokiosta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos haluat, niin laita ihmeessä tämä video jakoon sinun omissa sosiaalisen median kanavissa myös, koska se on aina iso apu, kun jaksatte jakaa näitä videoita eteenpäin. Mutta hei, Antti, mä päästän sut illanviettoon ja kiitän ihan valtavasti tästä yhteisestä matkasta ja tota, jatketaan. Kiitos, jatketaan ja matka, matka kyllä jatkuu ihan varmasti yhdessä. Kiitos, matka jatkuu. Ja, Joo kuin myös, ja mä luulen, että me jatketaan keskusteluja joko tällä kanavalla tai sun kanavalla, niin jutut jatkuu. Yes. Kiitos. Mutta kiitos myös katsojat ja kuulijat, ja tuttuun tapaan totean, että nähdäänpä seuraavan podcast-jakson merkeissä. Moi moi! <totipäät>